Oikein mukavaa sunnuntai-iltaa. Pappaliigan Rällä Studios taas tällä kertaa. Itse allekirjoittanut eli Kekko. Kaikki keskiviikko sunnuntaita on nyt vedetty täällä ja näillä näkymin tullaan vetää loppuun asti, jos ei mitään ihmeellistä ilmene. Olisitte Derive. Tässä Derivellä alkaa olla niin paljon ikää, että pääsee tänne aikuisten peleihin. Or Fishbone. Eli matsia tänään. Kolme divari ykköstä, aika kovaa tykitystä ja sitten loppuu sokerina pohjalla divari viitosen matsi. Ai Jeesus. Siinä menee hetki adaptoitua itsekin siihen demon muutokseen. Mutta ei mennä vielä niin pitkälle. Liikaa. Ai ai ai. Saattaa olla, että meidän pistetty on veteraniliiga siinä kohtaa, kun Teariväkin pääsee pappaliigaan. Ensi kaudelle. Ja se jo niin lähellä. Siinä on sitten niin pitkä ollutkaan. Joo, ensimmäinen matsi on. Mikäs sen on? Löysit eturaasta vastaan Antsan Babysitters Club. Divari ykkösen pahanan pohjimmaisten taistelu. Ihan on väärässä. Vaikka on oikea selain. Kyllä. Sieltä nähdään kaksi viimeistä. Siellä on 7-8. Antsan Babysitters Club 5 matsia 3 eräpistettä. Löysit eturahasta 4 matsia ja 1 eräpiste. Se on aika kylmä score. Varpapapolta sieltä on napattu 1 erä. Nyt saa sitten jompikumpi eriä, se on ihan selvää. Eturauhasten jatkohaaveet on kyllä jo varmaan lähtenyt. No. Joo, kyllä se käytännössä. Periaatteessa on vielä mahis. Mahis, jos 7 matsia pelataan, niin päästä vielä 10 pisteeseen, että sinänsä ihan niinku ajatuksen tasolla semmonen vielä on olemassa. Toki täällä on rypysuokin esim. Palannut vain 2 matsia. Mutta täällä on 25 pisteessä, siellä ollaan vielä rajan yläpuolella, mutta voidaan tippua myös alapuolelle. Vanha mestari 8, Kalle Vetokola ja Parpavaavat, niin melko varmaan on jo, tai siis on 100 varmasti jo jatkossa. Vanha mestari oletettavasti myös, jos ei nyt aivan tule kylmää kyytiä, ja sitten viimeisissä matseissa ei tule erää. Voisin veikata, että tommonen 6 pistettä on varmaan aika lähellä siihen niille viimeiselle, kun pääsee jatkoon. 7-8. Vaikea sanoa vähän, mitä matsit, jos menee ihan ristiin rastiin, niin voi päästä vähän pienemmilläkin. Morjesta Quincy. Jaa. Sitä zoomaa tuolta. Antsan Babysitter, sitten Söresper, Riku, Interse, Antsa ja löysit eturahat sitten Poppis, Viivola, Enska ja Aimi. Näistä muistaakseni Poppis, Enska ja Aimi on pelannut ehkä eniten. Ainakin nyt striimimatseissa. En tiedä, onko kaikki matsit ollut edes striimissä heillä. Veikkaan, että tulee vähän tasaisempia matseja nyt, kun näillä tiimeillä on taustalla. Rossien kanssa kisastudio päällä. Oi. Kunnon sunnarit viimeisen päälle. All chasingiäkin vielä keritään vilkasta. Pitääkään muuten katsoa, että serveri on vielä päällä. Kyllä se on. Tuolta Teamsit esiin ja no, kaksi viimeistä ollaan täälläkin. Antsan Baby sitten se löysi eturauhaset. Siellä on 7-8. Eturauhasilla on kyllä aivan surkea veroprosentti. Vetoprosentti. Baby sitterillä ollaan vähän jo siellä lähellä sitä 30, mikä se pitäisikin olla.
katsoa vielä vähän pelaajia tuolta. Kuka on kovin maalintekijä? Riku näyttäis olevan. Rikulla on muuten ihan ok vetoprosenttikin, 42. Sen jälkeen mennäänkin aika alas Poppis tuolla. Peipisittelit onkin sitten, kun itseasiassa löysät eturauhasta, onkin täällä jonas sitten melkein bottomina. Andu yksi matsi, jaa, niin onko Andukin liikas? Mä en edes tiennyt. Voiko tää edes pitää paikkaansa? Palaako Andu muka täällä? Andu tehnyt semmosen jekun, että on ollut kastaamassa ja hypännyt tiimi. No joo, vanha kikka. Pitäisikö itsekin ruveta tekemään, niin pääsis vähän tänne statseihin. Joo. No, sinänsä aika tasaiset asetelmat. Inter on muuten korkeampana skoressa näistä pelaajista. Suhteellisen korkealla itse asiassa koko taulukossa. Kuusi erää toki vaan pelattu. Nyt on kyllä vaikea sanoa, kuinka tämä matsi tulee päättymään. Tällainen pieni varovainen arvio olisi, että Babysittersit saattaisi olla pikkusen kovempi. Riippuu tietysti, ketä on myös kentällä. Molemmilla 4 pelaajaa. Ketäs vasta eturauhasta on pelannut? Eturauhaset on pelannut itse asiassa. Joo, no ei ollutkaan. Eipä ollutkaan, enpä sanokkaan. Näistä on kyllä vaikea tehdä mitään johtopäätöksiä. Tää voi mennä nyt ihan kumpaan suuntaan tahansa. Pipalla tulee tänään Aimin tilalle. Joo. Kyllä mulla Antsa on introt valmiina. Antsa tuli niin kateelliseksi kuin Parpavavailla on aina hieno intro, niin kuin varmaan useampi on tässä nähnyt jo, niin lupasin tehdä Antsalle ja Antsan joukkueelle sitten intro. Rahasilla on ollut vaan vähän bad luck. Se on kyllä aika... Vähän voi olla aika... Mieto ilmaisu. Jos tuota 12 erää on pelattu ja yksi on voitettu. Pari minuuttia olisi täällä vielä matsiin. Pitäisiköhän meidän katsoa nyt toi Baby sitten sen intro, kun käytin siihen kokonaan sen 20 minuuttia, niin nyt kun meillä on varmaan täällä iso yleisö paikalla, Antsakin jo toista viikkoa joutunut odottamaan pidemmittä puhetta. Tätä saa tällä rahalla. Nyt on sitten alkaa olla introkiintiö täynnä tältä vuodelta, jos ei olla PayPalin laulaa kohta. Toivottavasti oli Antsalle sen odotuksen arvoinen. Kaikki mediatuotannon taidot oli käytetty kyllä tähän intro. Kekko varastomies? Ei oo kyllä. Eikö tosta videosta näkynyt, että mun taidot on ihan muualla kuin varastossa?
Stand-up pelin jälkeen voi laittaa. Tää kello on muuten topis. Täällähän näyttää olevan jo jengiä servullakin. Täällä kaikki paikalla. Näyttäis olevan. Aloitetaan tämän sunnuntain pappaliigat. Sieltä löysit eturauhasta poppis Pivvalo ja Enska tällä kertaa. Antsan baby sitterissä Riku Antsa ja Sir Esbe. Elikäs, kukas siellä nyt oli baby sittereillä? Neljäs pelaaja, en edes enää muista. Inter C-hän itse asiassa kyllä. Sieltähän puuttuu itse Interi kentältä. Nyt mennään tällä setupilla. Sieltä lähdetään painamaan painetta löysien eturauhasten päähän. Katsotaan. Kestääkö? Ei kestä puolustus kauankaan. Espehän sieltä heti kuittaa nollaan yhteen. Puoli minuuttia meni. Enskalta kyllä aika heikko tatsi. Siinä tarjoltiin. En tiedä sitten mihin. Eiku itse asiassa oli Onassi pelaaja, joka siitä hyppi sivulle päin. Katsotaan, että mihinkä pakki lähti. Se taas olikin Antsa lähes starvaamaan sinne toiselle boostille. Räjähtävä alku babysittereille. Eivät varmasti ole tottunut kyllä tähän kauden aikana. Eturauhasta on tottunut kyllä tähän tilanteeseen varmasti kauden aikana ja useampakin kertaa. Nyt lähtee poppis hyvin ilman Antsa on vaikeuksisia yhteen yhteen. Kyllä. Toiset eturauhaset näkee, että tilaisuuden tulee, Riku tarjoilee. Matsien alusta asti vähän heikkoja tatseja, molemmilta joukkueilta vähän hermostunutta peliä. Kaikki fanit ei tiedä, mutta Antsan Babysitters Club on viittaus viimeinen pappaliigan APC. Mulla oli vähän tämmönen haisu kans asiasta. Ollaan muuten jo lähellä siellä eturauhasten maalia. Hyvä torjunta ja kyllä moukaria tulee nyt. Oppis, onko siellä boostia tankis, pistää hermopallon sinne. Riku seinällä, nyt pomppaa kyllä keskelle hyvin. Onko sinne kukaan hököllä? Enska tulee, mutta hyppää kyllä pallon yli siitä. Ja Pivvalo lähtee sieltä toimittamaan. Tääkin katkaistaan. Minuutti menty. Aika energistä peliä. Siinä on muuten Riku laivat yhden maali heittää yli. Ja Espe-seinän kautta poppikselle. Nyt on kyllä poppiksella aikaa ja pistää vaan pitkää palloa. Sieltä Eska hakee feikkiä ja tolpasta ulos. Ja Eska saa sen vielä. Jumalan armosta Eska saa sen vielä. Kuka nostui poppikselta Enskaa sinne haettiin. Antsa menee aivan sekaisin tuosta Enskan flipistä. Tää oli vaan osa suurempaa suunnitelmaa. Tää on Enska. Paljon actionia tähän reiluun minuuttiin. Saatu tässäkin lähetyksessä. Oppis lähtee sieltä kovaa kulman kautta. Ei kuitenkaan saa toistaa se Pivvalo toistava passi, mutta nyt katkaista aivan tyhjä paine Rikulle. Riku pistää 2-2. Sieltä meteoriitti tipahtelee taivaalta. Siinä oli hyvä ajatus Pivvalolla, mutta siellä oli vähän liian syvällä. Siinä sitten viimeinen pelaaja. Ei päästy siihen vetämään, eikä päästy ylipäätään edes blokkaan palloa. Aloitus siitä Antsalta. Nyt on Enskalla kyllä vaikeeta. Saa siirtyä pallon sivuun. Meneekö se Antsalle? Ei, kyllä Riku tulee sieltä takaa. Rikulla on taas vauhtia päällä. Ja clearin poppikselta. Annetaanko Antsalle vielä toinen? Ei kyllä siitä. Poppis nappaa pallo. Espe siellä odottelee muuten nyt. Ja hyvän näköinen veto onkin etukulmaa. Enska on kuitenkin hyvin hökällä. Ja sitten kun päästään vastahyökkäykseen. Ja tasaisessa merkissä on menty. Ja Pivvalo yrittää sitä etukulmasta. Kaksi oranssia samalla seinällä, oi joi, poppis ottaa Eikon tatsi, nyt Riku yrittää vissiin siihen hakee Antsaa. Kuitenkin clearataan ja nyt mennäänkin toiseen päähän lujaa. Ikeetä on, nyt on muuten Espe, Antsa, akseli toimii hyvin. Saadaan siitä suoraan clearin finisten päähän. Rapula Riku, joo, siellä on otettu vaan hardsporttia eilen. Pallo sitä Enskalle, kaikki kolme oranssia odottelee siinä keskikentällä. Enska isat tatsi ja poppis lähtee vielä työstämään seinä kautta, missä on Pivvalo. Sieltä tullaan, kyllä paljon annetaan aikaa Pivvalolle, sieltä Espekin vielä demotaan. Ja Enska vetää luja veto siihen, mutta Riku blokkaa. Ja sitten toiseen päähän, nyt on vauhti kyllä päällä. Backboardin kautta kuka sen nappaa. Oppis pitkä pallon, teitä kyllä suoraan sisämme. Jos ei, ai Antsa jäätyy, mutta ei Pivvalo ei pääse rankasemaan. Oli aika kuumat paikat hetken aikaa siinä Antsalla. Ehkä vähän liiankin kuumat tilanteeseen nähden. Lightbotti taas kyllä spämmää pikkusen mainosta siellä.
Sieltä pallo vintsaantuu keskelle, riikkuu, hyvän näköinen on veto, mutta ei aivan riitä. Siinä tuli itse asiassa joku pohjaa vielä samalla, en tiedä vaikuttiko tuossa vähän suuntaan. Pipvalo, Antsa on kyllä pienellä boosteilla, saa nostettua, Poppis pistää hermopallon ja riikku saa sen siitä vielä pois. Mitä tasasta vääntöä nyt on näillä joukkueilla. Ja lähellä käydään, sinne tarjotaan Poppikselle vetopaikkaa. Oikein voisin veikata tässä kohtaa, että jompikumpi puolustus tulee sulamaan ja siihen ratkee tämä erä. Tulee joku vastahyökkäys, josta tulee maali. Ai, saa edes pölyjä pallosta ja Enska saa syötön keskelle, mutta siinä on vielä joku oranssi pelaaja välissä. Saadaan vähän painetta kliedattua ja nyt Poppis pistää vuorostaan heikon tatsi. Ei ole Antsan vedossakaan kyllä paljon kehumista. Poppis boostit on aivan nollas. Riku ottaa sitä palloa. Nyt menee kyllä vaareista keskelle. Enska tulee, mutta ei yllä. Ja Antsa, korkea pallo. Pimpallo kerkeekö? Joo, siitä riman kautta pois. Ja moukaria tulee. Sitten kun mennään toiseen päähän, ei kyllä nyt on huppapuppaa kyllä kaikkeen puskurissa. Ei vetoihin, ei saada yhtään voimaa. Ja Enska kulman kautta. Sieltä haetaan Poppista. Minkämoinen syöttö? Katon kautta siihen Enskalle. Enska jatkaa ja Riku lukee tämän, mutta ei mene suoraan sisään. Pomppaa vielä ylös. Ja Antsa nojaalle Poppista vasten. Ei saada tästä tilannetta ja sitten onkin aika tyhjän näköistä toisessa päässä. Oikeeta on Pivvalolla, ei oo boostia, saa siitä survottua pallon Enskalle, mutta riikkuu siellä odottaa viivalla. 20 sekuntia aikaa, päästäänkö jatkoajalle? Poppikselta hyvä katko, mutta nyt taitaa Espe sieltä tulla, nostaa pallon. Enska, Antsa. Ja Riku on hypännyt kyllä aikaisin tähän, nyt on vauhti päällä kyllä Rikulle jälleen kerran. Poppis, pallo tippuu kattoon. Ja vieläkö päästään yhteen hyökkäykseen, Espe ei ota tälläkään kertaa pölyä ja Poppis lähtee haastamaan ja pallo maahan. Jatkoajalle heti ensimmäisessä erässä. Herkulliset lähtöasetelmat tähän iltaan. Sieltä korkea pallo. Riku ottaa hyvän tatsin, menee suoraan kyllä Enskalle. Espe pyörii nyt aivan väärässä paikassa jatkuvasti. Vähän on tärinää. Onkohan sielläkin otettu hardsporttia viime lauantaina eli eilen. Tässä niinkin voi sanoa. Pivvalo etukulmaa kohti ja helppo klieri tällä kertaa. Enska pitää hyvin paineen. Puoli minuuttia on menty. Vähän tuntuu, että tempo jopa tipahtaa tässä. Ruvetaan vähän ehkä pelaamaan vähän varovaisemmin. Ja toiseen päähän. Nyt on vaikeuksia. Enska ei saa tatsia. Pivvalo. Siellä on vielä vähän boostia. Tankisi täys missi, mutta Espe antaa krediitit siitä Pivvalalle, että ei tuota voi missata. Kuinkas vaan kävikään. Ja sieltä Antsa lähtee tuomaan Poppis. Nyt on paikat Poppiksella, mutta Espe lukee tää hyvin. Oi, Espe on. Ei kun Enska on sieltä hörpätä maaliin. Lähtee nimittäin aivan väärään aikaan siinä boostille. Poppis nyt on boostia tankissa. Yrittääkö lattia pintsiä? Ei, yrittää vaan pistää keskelle, kun sen katkaisee. Sieltä seinän kautta Poppis. Loistava passi siihen. Viivalla veto blokataan. Siellä on ihan oranssi seinä nyt paikalla. Ja Riku. Nyt haetaan tuplaa. Poppis saatan katkaistua, menee suoraan Rikun nokkaan ja tolppaa. Lähellä käydään. Siinä oli vähän heikko tatsi Poppikselta, olisi pitänyt vähän ylemmässä saada. Tai ulommas. Pisti suoraan maalin eteen. Oli jo eturauhasta yrittänyt noita syöttöjä keskelle, mutta tahdotaan aina katkaista. Oikeastaan eturauhasta ei ole saanut semmoista pitkää myllyä päälle. Ja nyt käydään lähellä sitten eturauhasten maalilla. Poppis vie sitä pallon yli. Saadaanko heti aikataulut sekaisin vetämällä tästä 10 minuutin jatkoaika. Espe, nyt tarjoillaan sinne takakulmaan, mennään. Antsa ei käänny siihen. Sitä on varmasti kyllä kääntyä, siellä oli yksi omas päässä. Niin kuin näette, Riku siellä hengailee, odottelee vaan pitkiä clearia. Sieltä Riku tuleekin. Ja Espe backboardi yrittää survoa väkisin ja Pivvalo sen siitä nappaa pois. Ennen kuin Antsa kerkeää pahan tekoa. Seinän kautta, nyt tippuu vaarallisesti. Espe on aivan jousessa ja ei olekaan. Kyllä sieltä loistava torjunta. Enska näki jo nimen lehdessä siinä tilanteessa. Pikku feikit. Löysiä vetoja. Pivvalo katon kautta valuu. Nyt ei ole kyllä sinisellä boostia. Espe heittää vaan paineen pois. Poppis. Pivvalo. Nyt on puolityhjä maali. Sieltä seinän kautta Poppikselle. Ottaa vielä toisen tatsin. Se on loistava tatsi, mutta Poppiksellakin on tankki niin tyhjänä, että ei jo pääse niin kuin haukirannasta lähtemään tuohon palloon. Ja Riku yrittää siitä härskiä jatkoa, menee kuitenkin Pivvalolle ja Pivvalo pistää Antsalle. Sieltä tulee itse Enska takaa ja nyt päästään vastahyökkäykseen. Poppis, tarvitaan korkea pallo. Kyllä Riku se siitä nappaa. Tankki on täynnä boostia. Ja Enska tulee voimalla läpi. Hyvä clear Rikulta.
Rikulla ei kyllä ollut huppapuppaa puskurista. Tänään on sen verran bängejä niinku näkyy kattopintsellä. Pallo kimpoa nyt sen eturahosten kulmaa. Enska, lukeeko niinku tämä? Oi. Nuo pitäis saada vaan maalia kohti. Toki hyvä, että se meni tonne ylärimaan eikä vastusta nokkaa. Ja katon kautta tippuu alas, ei oo oranssia vastaanottamassa ja sitten toiseen päähän koittamaan vuoroa. Oppis tähän kerkeä ensimmäisenä. Pistää vaan hermopalo. Antsa tarjoilee nyt aika vaikeeta palloa sinne ja Poppis tiputtaa. Saako Antsa vielä se? Ei saa. Tää itse lattian kautta. Pientä sekoilua ja pientä paniikkia ja nyt tarjolla Enskalle vuorosta Antsa. Antsa aivan jousessa tällä hetkellä. Boostit on vähis ja nyt Pivalo lukee, mutta hyvin tilanteen ei lähtenyt tuohon aivan päättömästi hyökkäämään. Espen Clieri blokataan. Pääseekö Enska siihen vielä uudestaan? Kaksi oranssia painaa sinne samaan kulmaan. Tämän näköinen passi siihen keskelle, mutta Poppis ei uskaltanut, kun puhutaan kuitenkin jatkoa ja sitten lähtee sinne. Aina vai onko kaksi oranssia? Yksi oranssi on pois pelistä. Poppis pistää sieltä, lähteekö itse dishaamaan? Liiku kuitenkin pääsee väliin. Pian on kokonainen erä menty tätä jatkoaikaa. Sieltä Poppis ei saa vetoa. Poppiksella on 6 vetoa. On muuten aika paljon vetoja, 8 torjuntaa Liikulla. Hyvä päivä. Ja nyt on... Oi, sieltä oli onneksi 2 oranssia demottuna. Pallo menee aivan maaliviivaa pitkin, kun katsellaan statseja. Mietitään niitä. Oppis seinän kautta nyt on vaarallinen. On vaarallinen, ei olekaan sieltä siniset pakittaa näköjään omaan päähän. Lähti nöyränä sinne hakemaan boostia. Antsa seinän kautta, Poppis, korkea klieri. Ei oikein saada semmosia vaarallisia vetoja. Ne on vähän tommosia löysiä kulmapalloja. Kyllä tän tason pelaa, että ne nappaa aina. Oikeastaan Riku on ainut, joka on saanut nyt semmosia kunnon backboardin bängejä. Hetkone, siitä Enska menee aika vauhdilla ohi ja nyt Antsa menee ohi. Ja sieltä takakulmaa kohti ja sinne se menee vihdoin. 3 sekuntia vaille. Kokonainen erävertti jatkoaika. Oppis sitä juuttaa vähän Antsaa. Antsa tuli vähän liian vauhdilla. Hyvän näköinen nosto sinne Rikun taakse. Ei tarjottu enää 9. torjuntaa Rikulle. Sieltä Poppis sen matsin MVP. 34 skorella. Se on kyllä aika kova saldo yhdestä matsista. Toki pelottiin 2 matsia, että sinänsä tuo nyt jakaa 2 matsille, niin ei se nyt niin hirveästi ole. Poppiksellakin 8 vetoa, 2 maalia. Joo, melkoinen ensimmäinen erä tähän ilta. Varmasti pistet kelpaa eturahoselle tässä itse asiassa. Eturahosten jatkoon pääsy nyt tosiaan on aika minimaalinen, niin kuin on kyllä Antsan babysittereilläkin. Sinänsä jos nyt vedetään semmoinen 2-1 tulos, niin siinä on kyllä molemmat kaivaa kuoppaa toisillensa. Melkein tarvii 3-0 toisen viedä tämä, että jonkinmoiset chanssit jatkoon on. Jos ei sitten tule aivan päräyttävää comebackia tähän liigaan. SP Poppis aloitukseen, Antsalle tarjolla heti, mutta on vähän löysää. On sitä huppapuppaa sinne puskurissa edelleen. Pallo leijuu. Kupesen siitä nappasen. SP siitä taisi ottaa osuman. Poppiksella jälleen boostia. Haetaan pinvaloa. Ja katon kautta meneekö suoraan sisään. Kyllä se tippuu sinne SPlle seinän kautta ja nollaan yhteen. Eska on aivan lukenut tuota pomppua. Vähän heikko suoritus sieltä Poppikselta ja sit tarjolla Antsalle melkoinen pängipaikka. Tätä Interse on löytänyt kaikki parhaat copypastat chatti valmiiksi. Oi, nyt sekoilee sitten aivan täysin oranssi joukkue pallon viivalla ja Pivalo sen sinne voimalla pistää. Siinä kun vilkuilen Interin viestejä, niin Riku pistää aivan härskin. Clearin Antsa siinä Rikun perässä ja Espe yrittää kaikilla voimillaan palloa ulos, mutta ei vaan riitä. Puoli minuuttia ja taas ollaan 1-1 tilanteessa. Toivottavasti en yhä joka matsissa mene jatkoa, eli muuten menee aikataulut aivan sekaisin. Pivalo, hyvän näköinen toimitus siihen ja Enska 2-1. En tiedä missä Babysitters Clubin puolustus oli. Siellä saattoi Antsan itkuhälyti huutaa, siellä kaikki lähti katsomaan, mitä tapahtuu.
nopeus ampunut kuolema tuosta ohi, sanoo Poppis. Psykologinen sodankäynti on alkanut. Sieltä pallo pomppaa keskelle. Loistava jatko siitä muuten Antsalta. En tiedä, Riku jäi siihen vähän ihmettelemään. Varmaan hämmentyy Antsan syöttöä niin paljon. Kauhea pängi toiseen päähän. Nyt pitää Poppiksen kyllä pelata aikaa. Ai ai, ei saa ollenkaan tatsia sen. Antsa lähtee vauhdilla ja saakin vielä blokin. Riku seuraavana vuorossa. Intsaa, meneekö liian pitkälle. Espe hakee highlight maalia, mutta ei aivan mahdu tuosta angelista menemään. Espeltähän varastettiin, oliko siis ensimmäisessä striimipelissä aivan hirmuinen flip-resetti maali ja Espe 2-2. Siinä kyllä jotenkin on levotonta peliä, oikeastaan mitään ei tapahdu, mutta yhtäkkiä pallo on sisässä. No, se oli taas vähän samanmoinen kuin edellinenkin, että sieltä Pintsa antoi pallo ja se yllätti puolustukseen. Pivolo ja Riku aloitukseen, meneekö suoraan Poppikselle? Kyllä, nyt on vaarallinen paikka sieltä katon kautta, Poppis pääsee, pistää backboardiin, Antsan pitää hypätä tähän ja Antsahan saakin sen siitä hyvin. Saadaan paine heti sinne keskikentän puolelle, tuossa seinän kautta. Vähän pehmonen tatsi, se menee suoraan Poppikselle. Ja hyvä blokki, Antsa on vaikeuksissa, tämän kanssa tulee tippumaan suoraan sinne maaliviivalle ja Pivolo tulee takaa, mutta ei. Joutui itse asiassa demoamaan Rikun siitä matkalta ja sitä myötä ei saanut vetoa ja Eska vetää tyhjästä ylärimaa. Poppis pistää vielä backboardin ja Pivolo takaa, veto torjutaan. Nyt säästyy kyllä takaiskulta, oi mikä räikkä pyörii aivan hirmuisesti eturauhasilla, mutta ei mene sisään. Ei mene millään sisään, siinä käytiin jo tolpassa ja rimassa ja vaikka sun missä. Jostain Antsa taisi sinne vielä ilmestyä viimeisenä torjumaan sen Pivolon vedon. Ja jälleen backboardin, nyt on kuumat paikat. Riku loistava jatko Espelle, Espe on heikko. Heikko jatko tosta, kun sanoi Antsalle, Antsalla oli tankki täynnä. Ehkä siinä haluttiin vähän purkaa hetkeksi painetta ja hengähtää. Pallo kimpoo sen kulmasta, ei kukaan tahdo saada tatseja. Tervetuloa tänne Divari Viitosen otteluun, jännittävä taistelu. Täällä vastakkain. Toiset eturauhasti ja Antsa Pepsitters Club. Oi ja tolpas käydään. Mitä täällä tapahtuu? Tää on löysä pallo ja siihen ei osu kukaan. Sieltä katon kautta keskelle Enska. On vaikea pallo. Riku. Ei on vaan ketään, kelle syöttää. Ja nyt tarjolla sitten Espelle vetopaikkaa, mutta veto on ihan niin kuin 15 sivarissa voi kuvitellakin, niin löysä. Löysä on kuin eturauhanen. Ja sitten backboardi, nyt tää Riku päästä väliin, loistava passi sitä Eskalta ja sinne keskelle maalia maata pitki. Siinä katkes vaan vastenmadolta päät. Sen verran tuli bangerinä siitä. Pivolon veto. Antsa ei papparefuille kerkeä tuohon reagoida. Vähän valahti liian pitkälle. Pallo valuu sen eturahasten kulmaa. Hetkonen, missä on alin mies, kun Eska lähtee paniikin sen omaan päähän torjuntahommiin. Ja sittenkö menee jälleen 4-2. Kyllä, Pivolo tällä kertaa. Mä olin tekin näyttää tälläkin kertaa. Siellä oli hattutemppu. Sieltä vähän epäonnekas pomppu keskelle ja alin mies ei ole ihan oikealla kohdilla. Helppo maali Pivololle. 1-4-6 aikaa. Tässä on kerkeä tehdä vaikka kuinka paljon maaleja. Vielä voidaan päästä hyvinkin vaikka jatkoajalle. Riku on nyt saatu vähän pidettyä aisoissa tässä. Ei ole aivan päässyt. On itse asiassa tällä hetkellä bottomina pisteisiä. Pivolo tulee pistää 4. maali. En tiedä mitä tapahtuu Pepe sitten sen klubin maalilla. En oikein sanotaanko edes seurannut. Espe siellä hyppii pitkin tolppaansa siinä paikallaan. Helppo maali siitä Pivololle. Alkaa sitten tulla ihan oikeasti jo kiire. Jälkeen pitää niitä maaleja saada. Sieltä Enska pistää vaan painetta eteenpäin. No niin, nyt saa Espe siitä clearin. Ja Riku, hyvä demo. Nyt pitää saada korkea pallo. Loistavan näköinen passi onkin. No, olisi ehkä vähän löysä. En tiedä, mihinkä Espe siinä vaan hyppäs. Ei ainakaan lähellekään palloa kohti. Antsa yrittää kaivaa palloa ja saakin kaivettua sen Espelle. Ja sitten tullaan jälleen kulman kautta. Nyt muuten Poppiksella on vaikeat paikat. Antsa on vähän boostia. Pikkusen niukasti. Asialta kuitenkin kaksi puolusta hyppää. Nyt menee Rikulle ja siitä suoraan kahden miehen muuriin. Ja Antsa pääsee vetämään. Espe yritti kovaa vielä varastaa, mutta ei tällä kertaa maalia hänelle. Siinä oli kyllä melkoiset flipperit jälleen kerran. Alkoi vähän jännittää Antsan puolesta, että pängäänkö tosta ohi.
Minuutti vielä aikaa, pari maalia tarvitaan. Nyt mennään kyllä siihen nähden ihan väärään päähän. Ai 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 ai, siellä missataan jälleen kokonaan pallo ja sitten seinän kautta pivvalo tulee Antsa. Huistava nosto. Saako vielä toisen siitä? Ottaahan nyt toki. Nyt kyllä Poppis lukee tämä. Sitten haetaan pivvalolle viidettä maalia siitä. Ei mene tällä kertaa pivvalo nokkaan. Kaittaa vaan pallon siitä poikki kentän. Nyt kuluu aika reippaasti. Ja backbody kautta. Oi oi, härskiä maalia haetaan. Enska meinaa pistää highlightit siitä, mutta ei aivan riittänyt. Tällä kertaa alkoi vähän jännittää. Ja sitten pivvalo pistää viiden. Ei pistä. Tolppaa menee siitä Antsan torjunnasta. Aivan väärässä päässä ollaan ja sitten ylärimaa. Ja nyt kun on vastahyökkäyksen paikka. Siitä riiku SP, jossa on SP vaan ajelee ja kattelee, eikä enää pikkupuusteja ollenkaan. Ja Enska vetää sieltä pikku backflipi. On aika sekavaa peli, aika sekavaa peliä. 5 sekuntia, tästä ei enää babysitterit nouse, se on ihan selvä homma. Sanoinko vielä yksi maali? Oppis nostaa vielä palloa eteenpäin, pivvalolle haetaan viidettä maalia. Se tippuu maahan. Alku oli suhteellisen tiukkaa vääntöä, mutta sitten se vähän repes. Tällä kertaa pivvalla MVP. 4 maalia, 6 vetoa. Episitterit ei ihan nyt niin paljon saanut torjuntoja eikä vetoja. Se näkyy sitten taululla. Katkoaika on nyt peruttu tästä sarjasta. Oli liian pitkä tuo ensimmäinen. Onneksi siirtyä sitten kolmanteen erään. Kun SP vaan on valmiina. Tästähän babysitterit jatkaa sitten heti seuraavaan matsiin. Oliko siellä ylipainovoima sitten vastas? Ja oliko sen jälkeen sitten ylipainovoima vastaan vanhan mestari? Tässä mennään vähän tälleen matsista toiseen. Mikä ei pääse vieläkään kentälle. Ja katsotaan sitten finaali. Finaalisarjoissa, että pääsikö Kekkokin vähän pelaamaan. Noin, saadaan kolmas erä käyntiin. Vielä on se yksi piste tarjolla. Toisaalta eturahasta varmasti mieluusti ottaa se 3-0 ja siellä Poppis ottaa tupladeemon ja Enska pistää tyhjiin. Aika vakuuttava alku. Mitä siellä tapahtui? Täällä pivvalo ja Enska ottaa itse asiassa tuplablokin ja Poppis kuvan ulkopuolelta 2 demoa. Se on hyvää yötä se. 5 sekuntia siinä vaan meni. Ei saa antaa kyllä eron sitten yhtä revetä tästä, muuten ei tule yhtään mitään. Sitten hyvä siirto sinne toiselle puolelle. Enska pistää painetta eteenpäin. Nyt Riku pääsee väliin. Mutta hyvin on eturauhoisesti sijoittunut näihin palloihin. Jatkuvasti saadaan paine pidettyä. Ja sitten Poppis pistää pikkusen helpon maaliin sieltä 2-0. Jälleen kävi joku pieni lapsus siellä Antsan babysittereillä. Loistava blokki itse sitä Enskalta. Ja siinä menee SP ja Riku molemmat aivan sekasi. Eivät kerkeä reagoida tuohon palloon. Puoli minuuttia 2-0 jo, ja taas mennään sinne orassiin päähän. Oppis on boosti ja lähdetään hakemaan sieltä ceilingia, mutta ei. Se menee ihan vihkoon se yritys. Mikä Espe valuu siellä hyökkäyspäähän, ja saako Antsa syöttö? Ei, pistää suoraan Poppikselle. Ja jälleen saadaan paine sinne. Sieltä hyvän näköinen nosto, Enska sieltä on tulla. Riku kuitenkin pääsee väliin. Espe, nyt on muuten aivan tyhjä baana, siellä blokitaan. Tyhjä maali, ei kyllä nyt on niin hidas hyökkäykseen lähtö, että huhhuh. Siellä oli ensin kärpäset ohi, jos oikein tarkkaan katsoin, niin tossa kun Espe lähti hyökkäämään. Pari hyttystä ja paarmaakin ehkä oli siinä kisas mukana. Espe pistää painetta Poppis. Oi. Poppis ehkä luki, mitä Espe aikoo tehdä. Se heitti vaan pallon sivuun ja rupesi väistelemään, ei yrittänytkään jatkoa siihen. Espe seinän kautta. Enska, korkee pängi. Nyt menee Poppikselle hyvin ja sieltä tullaan jälleen backbody. Antsa saa sen blokattua. Tatsien laatu on nyt ollut vähän parempaa eturahoiselle ja se on näkynyt kyllä tuolla maalisarakkeessa aika hyvin. Muutenkin ehkä rotate on ollut vähän selkeämpää. Kivalo. Nyt on kyllä Rikulla kaikki maailman aika pistää sinne kulmaa. Enska pääsee väliin. Espe, sinne tulee nyt molemmat Antsa ja Espe.
Tän takia täällä ei oo vetäjää enää, kun sinne aina tuplataan tai triplataan. Antsa taaksepäin, hyvä clear Rikulta. Nyt on pivolo joiva yksi ja väärinpäin. Saa kuitenkin siirtyä vielä pallon sivuun. Jakaton kautta tullaan. Onko Antsa ja Espe tullut saman palloon? Ei tällä kertaa ilmeisesti jo. Espe odottelee kiltisti siellä maanpinnalla. Ja sittenkö mennään sisään. Rimas käydään. Ainakin lähellä rimaa. Ja paljon on tapahtunut tässäkin kahdessa minuutissa tässä edäs. Siinä on se viihdyttävä palloa. Espe ei saa tästä syöttöä. Haetaanko pintsiä Rikun kanssa? Ei, nyt ei tiedä, että kumpiko ottais. Ja siitä saadaan heti jälleen vähän painetta. Pivvalo seinän kautta. Saako enska tästä noston? Pistää sinne backboardiin. Ai, pivvalo varasto. Ja kaksi kertaa tolppaa. Yes, this is Finnish. This is suomen kieltä. Vähän vielä eteläpohjalaisella twistillä. Riku. Löysiä on tatsit. Paitsi Enskalla on kauheita bängereitä ollut tässä edäs. Enska sieltä demotaankin. Ja hyvän näköinen. Siellä haetaan poppista keskeltä. Oli vaan sen verran bängeri syöttökin pivalolla, että ei siihen poppiksen papparefuilla ei kerrit korjata autoa. Parempaan asentoon. Näkyy tuossa englannin kieli striimis. Joo, siellä on semmoiset asetukset. Tähän en pääse noita muuttelemaankaan. Mä stream key tänne. 1,5 minuuttia armon aikaa. Babysitterit on ollut aika pitkään nyt ilman maalia. Ja antsas vähän turbulenssia. Turbulenssia on ilmas. Ja vielä tarjota. Kyllä. Semmosia kikkoja. Pulse Antsa. Lähtee semmosia freestyleen. Eikö se Pulse ole se freestyle-klaani vai tiimi? Mikä se? Ja sieltä. Nyt tullaan voimalla. Nyt tullaan Taaron voimalla jo sieltä läpi, mutta en tiedä mihin Riku lentää tässä tilanteessa. Espe. Ai, ei saada taaskaan painetta sinne siniseen päähän. Sieltä. Oi, Antsa. Nyt on tyhjä maali. Eikö mene? Menee. 2-1. Katoin jo hetkeltä. Nyt kyllä Antsa flikkasi sen nollalla boostilla ohi. Sieltä. Vissi Enska missas. Antsa loistava nosto siitä alimman miehen yli. Vai voin se menee sinne sisään. Sieltä Antsalta loistava aloitus vielä, mutta se menee suoraan Poppikselle. Nyt alkaa aika kiire tulla. Poppis yrittää alimmaisen miehen ohitteli liruttaa palloa maalille. Teinän kautta keskelle ja nyt päästään vastahyökkäykseen. Riku, saako toisen tatsi? Poppis kerkee siihen väliin ja nopeasti hyppää ilmaan, mutta ei saa kyllä tatsia pivalla siihen tupla onneksi. Tällä kertaa voisi sanoa, että onneksi tuplattiin. Espe yhden ohi. Ei pääse toisen ohi. Ja sieltäkö tulee pivalle ratkaisee? Kyllä, 3-1. Kyllä se näin on. Tästä ei todennäköisesti enää Antsan baby sitten tuu nousemaan, sitten saada heti aloitusmaalia. Sieltä tultiin. Antsa tuli 180 noskoopilla torjuntaa. Yes, this is Grandpa League. Oppis sinne vielä pistää painetta ja nyt kun olisi vastahyökkäyksen paikka vielä Rikulla. Ai, jostain siis se pomppaa kuitenkin vielä tuonne omaan päähän. Ja Poppis sinne vaan korkeata palloa. Nyt kulutellaan viimeiset sekunnit pois. Niin on, että löysit eturauhasit vielä pitää jonkinmoisen unelman jatkosta ja Enska vielä 4-1. Jos tää ei vielä ollut selvä, niin nyt se ainakin on. Sieltä Espe vilahtaa pallosta ja popcornit räjähtelee. Tiukat peräpukamat vie. Joo, se on sitten se... Onkohan se sitten se farmitiimi. Löysien eturauhasten akademitiimi. Sieltä pallo maahan. 3-0. Eturauhasille. Tätä ovat noustaneet 4 pisteeseen, eli... Eli vielä on valoa tunnelin päässä. Tunneli on kyllä todella pitkä ja ohkainen, mutta... Katsotaan kuinka käydään. Tästä taitaa nyt sitten Antsan babysitterit jatkaa seuraavan pelin, jos en väärin muista. Se tekee stream deck, ei yhtään mitään. Tässä on mukava. Pitääköhän puutata koko ydeemi.
Sitten mennään hetken aikaa manuaalisesti. Joo, vähän näyttää siltä, että Stream Deck kuoli. Mikä seuraava peli on? Joo, ylipainovoima vastaan Antsan Babysitters. Setmasteri luki niin kuin avointa kirjaa meitsiä ja tuli käsi pitkällä sieltä kysymään infoja. Serveri ei ole vielä Antsa päällä, jos olet kuulolla. Tässä on pientä säätöä. Vähän ihkeätä, jos tuo Stream Deck ei toimi. Kaikki kuitenkin hallinta tapahtuu sieltä. Koret ja muut. No niin, kellohan on jo yli. Pitäisi alkaa seuraava matsi. Jos sais fiksaltua vielä ton Stream Deckin. Vähän joutuu säätää. Teillekin äänet. No niin, nyt se toimii taas. Wuhuu. Kumatonta. Joo, täällä onkin näköjään kaikki mestoilla, niin ei venytetä sen enempää. Voidaan siirtyä seuraavan ottelun pariin, joka on Divari 1 ottelu ylipainovoima vastaan Antsan Babysitters Club. Sieltä nähdään ylipainovoima, Z-Master Dr. Green Thumb ja Decker ja Antsan Babysitterit edelleen. Sama setti, Antsa Riku ja Sir Espe. Interiä ei nähdä tässäkään matsassa kentällä ja sinnekö mennään suoraan riimasta tolppaan ja vielä sen Antsa torjuu. Vielä sen Antsa torjuu, siitä säästetään heti. Heti yhdeltä takaiskulta. English casting for our international visitors. Yes, this is a rally English by yours truly, Gecko, the older lizard from Seinäjoki, Finland, and it's a goal for Decker, 1-0, only 30 seconds after kickoff. It's a first goal for the heavyweights called Ylipainovoima. I don't know how it's called in English. And, as you can hear, my native language is English, it's so fluent. And that's Dr. Green Thumb. He's known from this band called Cypress Hill, I think. At least it's a song of them. There's a nice bang by Z-Master. The ball is at the blue side now. I've never casted in English, so it's so fucking weird to be fast. And it's a goal for Antsa. It's a splash. Big splash. Antsa's Babysitters Club. The own baby Antsa makes a goal. He somehow escaped from the bedroom. He should be sleeping already. No niin, eiköhän varata takaisin suomeksi, sekä on minuutti riittänyt ja kaikille varmaan saatiin hyvä kuva tästä. Ja lähtee SP painamaan kulman kautta. Decker ottaa siitä loistavan bloki. Ikulla on vaikeuksia, saako tästä syöttöä keskelle, sieltä haetaan dokkia ja kova pängi Antsalta. Antsa lähtee ihan uudella vauhdilla nyt tähän sarjaan, se on ihan selvää. Hyviä suorituksia ja Rikuko pistää. Siellä Dr. Grinta playjuu, mutta ei voi mitään, Riku on voimakkaampi. Sieltä loistava nosto Espeltä ja Riku kattelee vierestä, sieltä se tulee.
En tiedä. Ilmeisesti Dokki oli jo pre-jumpannut tuohon edelliseen tilanteeseen. Vähän näytti siltä, leijaili vaan ja katseli, että ei voi tehdä mitään tuolle pallolle. Ja sieltä hyvä aloitus. Pääseekö Riku heti tuikkaan toisen? Ei, nyt on heikko tatsi. Nyt ollaan kuitenkin oikeassa paikassa. Vähän paremmin kuin edes matsissa. Oi, mitä maaleja siellä haetaan. Ei. Siellä on semmoset feikit, että... Sieltä Riku pistää Espelle... Ai Espe sai siihen tatsin oikeesti. Tervetuloa tänne Viitosdivarin otteluun ylipainovoima vastaan Ontsan Babysitters Club. Kaikkea sitä kans näkee. Sieltä seinän kautta. Tokki tulee. Hyvin blokkaa Antsa. Aivan eri alalla nyt kyllä lähtee Babysittersit tähän erään. Se on vaan harmi, kun niitä pisteitä tuosta edellistä tullut, niin se jatkopaikka on aika kaukana vielä. Hyvällä otteella mennään. 1-3 jo. Ja jälleen tulee Rikuja. 1-4. 1-4. Sieltä loistava blokki ensin Antsalta. Zmasteri aikailee vähän ehkä sinne Espen kanssa. Ei se ollut boostia yhtään tankis. Kolme minuuttia, vielä 5 maalia jo tullut. Melkoista meininki. En tiedä, johtuuko se nyt sitten vaan huonosta suorituksesta vai kun ne oikeasti ollut hyviä. Jotenkin viihdyttäviä osa ollut, jos ei muuta. Pallokin pois sieltä, katsokaa, että Dekör pistää etukulmaa kohti Espe. Aika rauhallisesti ottaa tuon tilanteen palloon. Mennään hyvät ja suoraan sisään. Kattelee vielä siinä ja sitten tulee Dekör ja 2-4. Takaa jo on alkanut. Sieltä... Riku yrittää päästä väliin, ei millään vaan yllä. Espe ei voi tuolle yhtään mitään. Sen verran korkealta Dekör sieltä tulee. Vähän uikkaa välistä. Meillä puolet matsia jäljellä. Paljon tulee kyllä maalia. Sitten kun tekee Dokki seuraavan, ei aivan, mutta menee kyllä hyvännäköisesti passiksi. Riku tarjoilee Zmasterille. Ja kuka on seuraavan vuorossa? Espe. Oi, mikä bänge! Hörppääkö suoraan sisään? Ei kyllä Dekördi siihen kerkeen väliin. Loistava jatko oli kyllä siitä. Melkoinen bangeri. Sieltä blokataan. Zmasteri oi viffaa kokonaan, mutta siellä ei oo oransseja paikalla. Kulman kautta keskelle. Antsa! Pääsee Dekördin ohi ja sittenkö aukee baana. Dekördi sieltä nollolla boostilla pistää vaan painetta eteenpäin. Zmasteri ai. Liukastuu siitä ja mikään tupla tuo. Spe tulee vähän sieltä optimistisesti Rikun takaa. Ehkä Rikulle ei ollut boostia tankis. Ja sieltä backboardin kautta tullaan, mutta... No, siellä on vissiin Dokki hakenut boosteja vaan kulmasta törkeästi ja lähellä käydään. Espe, nyt on aikaa. Mitä tulee Espeltä? Espe, tunnettu mekaaninen mestari, demotaan siitä. Ja seinän kautta Antsa painaa ja pääsee vielä viimeisenkin aali, mutta ei saa sitä palloa. Pallon suunta on muutettua maalia kohti. Deathmasteri Rikua vastaan fiftaripallo jää sinne seinälle ja Espelle jälleen kerran paikkaa backboardista. Hakeeko tuplaa? Ei, siihen osu. Dekördi saattaa pikkusen feikata siinä. Espen vähän ajatuksia sekasi. Ja sitten 10 boostia Zmasterilla lähdetään haastamaan lujaa. Ja Dekör. Aine pysyy jälleen oranssis päässä. Pitää nopeasti saada kyllä se kavennusmaali. Mutta Zmaster on koko ajan ilman boostia. Pallo valuu sinne. Dekörillä on boostia, mutta on vähän heikko tatsi ja paine pysyy. Sinne pääsee. Nyt Zmaster saakin hyvän clearin. Lähteekö Dekördi hakemaan pumppia? Siellä etsitään Antsa, mutta Antsa on siellä nerokkaasti piilossa siellä maalin sisällä. Sieltä ei varmaan löytynyt, oli niinku kameleontti siellä. Riku. Vähän onnekas passi sit Antsalle. Ja pallo leijuu. 45 sekuntia. Dekör pistää maalia kohti. Oi, Espe olisi kyllä varmaan missannut tuon kokonaan. Ja sieltä tulee. Ferrat on vaan heikkoja. 35 sekkaa vielä aikaa. Nyt melkein aika nopeasti se maali pitää saada. Nyt annetaan liikaa aikaa kyllä Dekörille. Ja ruletti pyörii, nyt siellä ei sinisiä vastaanottava soo. Katon kautta pintsi keskelle. Ei Riku saa sen tatsia ollenkaan, ja sieltä Dekördi pistää alimman yli. Dokki tarjoaa keskelle, mutta ei oo tässäkään nyt vastaanottaja. 15 sekuntia, kyllä siltä näyttää, että Antsan Baby sitten tästä ottaa erään. Kyllä, Antsa pistää sieltä vielä maalin. Ja hänelle toinen maali ilmeisesti tähän erään. Kyllä se näin on. Olvompaa sieltä keskelle. Kova oli yritys siinä ylipainovoimalla, mutta ei vaan millään nyt saatu maalia. Yksitoista sekuntia aikaa. Pistetään
pikkuhiljaa jo mietintämyssy päähän seuraava erää varten. Vielä yritellään vähän kaunistella numeroa, nyt voi pelata Lantsan Baby sitten erään loppuun rennosti. Tätä pallo tippuu alas ja saadaan erä päättymään. Riku MVP 2-2-2-4. Siellä pääsi aika hyvin maalintekoon koko Antsan porukka. Deathmasteri kyllä saatiin pelattua aika pienelle skorelle. On kuitenkin joukkueensa paras pelaaja. Katsotaan herääkö Deathmasteri nyt sitten seuraavaan erään. Tuli vähän kylmää suihkua. Varmasti oletus oli, että tästä pyyhkäistään 3-0. Ja SPA taas odotellaan. Päästään seuraavaan erään. Tämän jälkeen tosiaan ylipaino voimme jatkaa sitten vanhaa mestaria vastaan. Sieltä tulee varmaan aika tiukka vääntö. Tiedät taas, mikä on Kosken tilanne sitten siinä sarjassa. Ollaanko taas hotelli hommis? Sieltä toinen erä käyntiin. Katsotaan, saako Antsan Baby sitten yhtä loistavan alun kuin edelliseen erään. Veikkaan vähän, että nyt lähtee ylipainovoimaa pikkusen eri otteella tähän. Ja Deköyr hakee sieltä heti tuplaa. Ja onko kaikki kolme oranssia mennyt tuohon pallo? Kyllä siltä näyttää. Ja sieltä huimalla Z-Master yrittää maalille palloa. Nyt kuitenkin jollain lailla rotat toimii Antsan Baby sitteleillä. Deköyr pistää, nyt menee Rikulle. Hyvän näköinen nosto siitä, mutta liukastuu. Sitten sattuu olemaan taas se banaanin kuori sinne takarenkaiden alla. Z-Masterin väliin, pallo kattoon. Espel on kyllä aika, mikä helvetti, Espel on alla. Bangbussi, punainen vielä. On uskomattoman näköinen, mikä topperi vielä. Kyllä kaikkea sitä kanssa löytyy tästäkin pelistä, kun oikein rupeaa kaivamaan. Kova bangi muuten Antsalta, Z-Masteri etäkulmaa. Ja Espe tulee sieltä bangbussilla. Yrittää sitä vielä toista tatsia ja loistavaa siinä on, no en tiedä, loistavaa saattaa olla vähän vahva ilmassa tuohon tilanteeseen, mutta ainakin sekavaa. Pallo backboardi Antsa, nyt on aikaa pistää vaan korkean pallon. Deköyri palauttaa, Riku joutuu siellä pakittamaan, Deköyri lähtee haastamaan. Pitäisi saada hyvä fiftari ja Z-Masteri pängää backboardiin. Tuplaa tulee, mutta sinne sitten ei pääse vaan millään rokottamaan. Ja siitä. Oi, puolustus on mennä sekaisin. Kaikki kolme on muuten ihan samassa kasassa ja sieltä katon kautta tullaan. Nyt kulutellaan babysittereiden boosteja oikein niinku urakalla. Hyvän näköinen passi. Ei vaan mene aivan erille. Ja dokki. Nyt mennään kyllä ihan yhtä päätä. Ei vaan saada oikeastaan kunnon vetopaikkoja, vaikka paine pysyykin tuolla ja sitten vuorostaan jälleen kerran. Siellä tuplataan orassis päässä. Vähän on ruuti märkää nyt kyllä ylipainovoimalla, koska se oli hyviä passejakin muuta, mutta ei ole vaan sattunut ikinä omaa siihen reitille. Antsa kova bängi kulman kautta, Deköyr. Tokki on nopeampi tässä kuin Espe. Antsa omalle maalille, ai, mutta siellä ei ole ketään vastaanottamassa tälläkään kertaa. Ehkä se oli kuitenkin riittävän pitkä klieri. Ja Deköyri, Espe on muuten aivan maalin perällä, ja sieltä tulee kaksi oranssia jälleen saman pallon, ja jumalan arvosta tippuu suoraan Antsalle. Saadaan hetkeksi taas tilannetta purettua, ja missä on siniset tällä kertaa, Espe pääsee pistään sinne ylärimaa kohti, Dokki saa loistavan tatsi. Ja seuraava pallo blokitaan, nyt on Antsan Baby sitten sellaista vuorostaan hyvä momentumi, kunnes pistää muuten hirmu backpassin sitä bangbussilla. Menee suoraan Rikulle, ja nyt mennään ihan päästä päähän koko ajan. Dokki sieltä backboardiin, mutta Deköyri on liian syvällä, toki Riku sen siitä nappaa anyway, ottaa vielä hyvän toisen tatsin. 2 minuuttia 0-0. Espe Rikulle, takaisin Espelle. Ja kyllä bangbussi ei ollut ihan siinä hallinnassa. Z-Masteri tuo pikkusen fyysisyyttä peliin. Katsotaanko tämän ylipainovoiman taktiikka. Katsotaan se ylipainovoima käyttöön. Pallo vaan toiselle puolelle. Nyt näyttää siltä, että yksikin maali tulee olla aika arvokas tässä sarjassa. Espe on paljon aikaa. Antsa hakee siellä jo toista bumppia. Riku pistääkö ohi? Ei, kyllä sieltä Deköyri jostain itse ilmestyy. Saa sitä torjunna. Ja sieltä tullaan vielä toisen yli.
Niinku heittää muuten suoraan sitä Dekörille ja Dekör pistää painettaja sinne, se menee vähän alvalla myös tällä kertaa. Deathmaster pistää yhteen nollaan. Sieltä pieni paniikkipallo, Dekör oli justiin oikeassa paikassa odottamassa, ei saa sitä torjuntaa, en tiedä kuka sieltä takaa tuli. Espe sieltä pyöri bangbussilla, veteli oikein kuperkeikkaa siitä ohi pallosta. Se toista valitus Deköriltä, itse se meneekin suoraan Antsalle ja sitten pistetään painetta. Tuo babysittereillä sitten selkäseinää vaste. Yksi maali tarvitaan, se ei hirveästi toisaalta vaadittu. Antsa katkaisee, katon kautta menee Rikulle, ei meekään, Deköri ottaa siitä hyvän demo. Jatkajat on vähän kaukana. Oi, siellä missaillaan ja tuppataan. Jai, siitä Jetmaster ei pääse Rikun ohi. Riku saadaan kuitenkin demottua. Boostit kyllä on todella vähäisiä. Dokki pitää painetta. Riku pitää siellä vaivoin backboardin vielä kiinni. Vielä Antsa on haettu, pumpattu pois. Oi. Kaksi oranssia pistää siihen omaan tolppaan. Nyt on kyllä semmonen tilanne, että haisee maalille. Ja Jetmasteri backboardiin. Onko siellä vetäjä? Deköri tulee, saa sitä survottua pallon kahden yli. Ja Jetmasterilla on boostia ja etukulmaa haetaan, mutta ei mene osu backboardiin. Näissä olisi kyllä chanssit nyt sitten vuorostaan Antsan babysitterillä saada vastahyökkäys, kun tuommoinen mylly pyörii. Katon kautta tippuu, Espe odottelee liian kauan, pistää suoraan pakkia kohti. Ja ne ehdottomasti pistää sivulle ja backboardiin. Riku seinän kautta Jetmasterille tarjoillaan, kulman kautta tulee Antsa. Tarjoako sitä Dekörille? Kyllä tarjoaa ja nyt on vaikea paikka, Riku ottaa siitä. Jälleen kerran tuplataan siellä, mutta ei pääse sinne sitten rokottamaan. Jetmaster kerkee väliin, 15 sekkaa aikaa, kyllä tämä näyttää siltä, että ylipainovoima tämä vie. Antsa saa siltä vielä nosto, nyt ei kukaan sinne ole menossa, kun Dekör hittää vaan paineen sinne päähän ja Riku omaan kulmaan. Jetmasteri korkeata palloa. Ja taitaa vielä yhtä, ja sinne se menee. Dr. Greentop 2-0. Toinen erä menee ylipainovoimalle, ja Antsan baby sitten jää kokonaan nollille tässä edäs. Tätä yläkulmaan puolustajan katon kautta. Tilanne 1-1 erien osalta. Se on taas Rikulla tosiaan 5 torjuntaa. 0 vetoa. Vähän oli eri ilme tässä matsissa kyllä kuin ensimmäisessä. Siinä oli vähän ylipainovoima. Lähti vähän kylmin ranteen. Se oli vähän paremman näköistä. Tässä kohtaa jännä nähdä miten kolmas erä. Sitten kun siirtyvät vielä seuraavaan matsiin tästä, niin ainakin lämmöt on valmiiksi päällä. Meillä on täällä Espe-kentällä, niin jokainen matsi venyy 5 minuuttia. Espeltä ei saada ikinä readyä. Muuten tasaiset scoret siellä Grintampilla Jetmasterilla 1 pisteen ero. Kolmas erä. Siellä yksi eräpiste tarjolla, se varmasti ainakin, no kyllä se kelpaa varmasti molemmille joukkueille, mutta ylipainovoimalle varsinkin alkaa olla aika tärkeitä pisteitä tässä kohtaa liikaa. Ja SP pisti sieltä Karapin, oliko toi nyt Karapin, on se myös se. Täytyy olla, että tällä tulee maaleja tuolla autolla. Okei, nyt on boostia, lähteekö siitä jujuttamaan, pääsee siitä Espen ali. Otti kyllä vaan loppu. Ja palloa keskelle. Sieltä tulee Deköri vastaan. Nyt lähtee ylipainovoima kyllä heti kovalla temmolla. Pitämään painetta. Atsit on vähän ehkä heikkoja. Antsa. Te saa pistää kyllä seinän kautta keskelle. Pistää itse suoraan sitä Dokille. Dokki nostaa sitä ja sieltä tulee jatkoa. Mutta veto on heikko. Riku grindaa siellä torjuntatilastoon. Kärkipaikkaa itselleen. Siitä pitkä klieri keskelle. Pitkä menee hyvin Antsalle. Ja sieltä Jetmaster backboardi ottaa vielä toisen. Dokki backboardi, missä on Dekör. Sieltä tullaan vielä kerran backboardiin, mutta nyt ei ole kyllä enää boostia. Olisi tarvinnut neljännen pelaaja. Ylipainovoima tuohon kuvioon. Antsa missaa kokonaan, kuluttelee myös siinä boostinsa. On heikkoja on tatsit. Nyt katon kautta tullaan. Espe on aivan takanojassa ja Antsa saa siitä tatsi. Aika vähän jännittää. Ei pisittereiden puolesta. Tempo on kyllä älyttömän hidas nyt tässä matsissa, tai tässä edessä. Jetmaster ei osu millään nyt palloa, aika monta wiffiä on tullut hänelläkin. Ja sitten, hetkone, pallo on mennä suoraan sisään. Onpa melkoista nukkumista nytte. Ja babysitterin maalilla.
Riku pumpataan ilmeisesti sitä pallosta pois. Espe. Kyllä Antsan Pepi sitten olisi käytännössä saanut edes palloa tuonne siniseen päähän. Jos on saanut hetken, niin se on käynyt juuri näin. Sieltä on tullut pängiä. Riku saa tuostakin torjunna. Riku kyllä nappaa joka ikisestä paikasta torjunna. Pallo leijalle, missä sattuu. Tätä dokki seinän kautta. Nyt Riku pääsee sinne hyökkäämään. Kato kautta tulee. Ja nyt kyllä. Oi. Yllätetään Dekööri aivan täysin. Riku sen nollalla boostilla saa nostettua Dekööri yli. Ja sitten backbodin kautta. Dokki kuitenkin nopeeseen vastahyökkäykseen. Antsa on yksin alimpana ja on kiire. Siitä ei saada kuitenkaan passi. Loistava blokki Antsalta. Riku seinän kautta. Menee kuitenkin Zetmasterille. Nyt pomppaa hyvin. Zetmasteri ottaa boostit ja sinne survataan yhteen nollaan. Taisi aika pitkään maalilta. Rikulta heikko tatsi. En tiedä mihin. Antsaisin sen ollenkaan tatsia. Kolmas pelaaja jossain missä liian. Aika vähän maaleja tullut nyt tähän. Tähän erään. Ensimmäinen erä oli melkoista ilotulitusta. Edellinen erä myös aika kuivakkaa. Espekaton kautta. Pääsekö itse vielä siihen varkaan jatkoon? Ja kyllä, yhteen. Nyt kyllä ylipainovoima pelasi todella passiivisesti tämän pallon. Siinä sitten ehdottomasti jonkun mennä väliin. Ehkä jonkinlaista kommunikaatio-ongelmaa. Dokki siinä nimittäin lähti boostilemaan ja Dekööri tuli todella myöhässä tuohon palloon. Tilanne yhteen. Pallo aloituksesta Dekööriille. Hyvin tarjolla on Zetmasterille ja sinne rimaan mennään käytännössä. Ja Dokki survoo pallon 2-1. On kyllä hämmentävää puolustusta babysittereiltä. Siitä Riku menee, heikko tatsi, Espe ajaa siinä vierellä. Siinä klassinen puolustusvirhe. Heti rokotettiin. Pallonaloituksesta Rikulle, ei lähde ilmeisesti hakemaan tuplaa, säästelee siinä boostia. Zetmasteri ajaa missään kokonaan, Dekööriläkään ei ole yhtään boostia. Nyt on Dokilla kuumat paikat, pallokutit pomppaa tosi korkealle. Ja sitten mennään toiseen päähän. Antsa. Lähtee kyllä niin vinoon tuo hyppy, että ei voi mitään. Se pallo, se menee vielä rima. Ai, Zetmasteri katteli ihan, eli siinä Antsan lentoa niin paljon, että ei tiedä oikein mitä olisi tehnyt. Dekööri kulman kautta. Riku tulee hyvin väliin ja on vaikeeta sinne. Antsa pistää backboardiin. Kolmas myös vielä uupuu. Espesiel tulee skarapilla vauhdilla ja sinne passia tulee, mutta liian pitkää. Liikaa voimaa tuolla skärpillä aina kun vetää. Palloa kulmaan. Espe hakee suoraan maalia. Riku siitä haistelee myös tilannetta. Sitten mennään jo toisen päähän vauhdilla. Eköör ei oikein ole auto hallussa. Antsa pistää kuitenkin seinän kautta Zetmaster. Ei ole yhtään boostia Espellä. Kaikki kolme oranssia on taas torjuntatöissä. Ja sitten toiseen päähän 1,5 minuuttia arvon aikaa. Babysittereillä vielä helposti tästä voidaan mennä tasoihin. Nyt on ollut ihan hyvä peli-ilme. Tokki ottaa vuoden varmasti pallon. Sieltä seinän kautta Riku pistää eteenpäin. Zetmasterilla on tankki täynnä. Helppo cleari siitä. Ja skarapilla keskelle Antsalle. Onko siellä alimies on? Siellä Dokki jostain ilmestyy. Ja Dekööri pitkää clearia. Tuosta olisi voinut tehdä suoraan maalin, jos vaan osunut. Riku se tappaa itselleen, mutta Zetmaster tulee väliin ja siellä on Dokki ilmassa. Nyt haetaan tuplaa. Dokki lentää kyllä aivan liian ylhäällä. Antsasen sitä nappaa 50 sekuntia. Nyt on tankki vaan tyhjänä. Ei saada kunnon clearia. Sitten kyllä tarjolla Rikulle. Riku aikailee vähän. No, pääsee sitten Zetmasterin ohi, ei pääse enää Dokin ohi. Katon kautta tullaan, Dekööri tulee sieltä, pistää backbirdin kauheen pängi. Ja Zetmasteri seuraavana pistää ohi. Ja räikkä pyörii, Dokki pistää suoraan Rikun nokka. Siinä tarjoltiin ylipainovoimalle varmaan eräpistettä, mutta ei maistu. Ja sitten keskelle, mutta nyt on heikkoa syöttöä. Sieltä tullaan, nyt on puoli tyhjä maali siinä Dokilla ja Dokki. Ja Dokki ajaa, siitä on pallon ali. Härskisti ja käy vetämässä sieltä puolustajan pois. Olikohan tuo ihan tahallinen, kun oli se, meni kyllä niin suoraan puolustajaa kohti. Mitä Dogille? Approved Boomer. Oli sen verran härski maali. Siinä viimeistään katkesi selkäranka. Babysittereiltä. Sitä lähdetään leijailemaan ja pistetään vielä yhtä sisään ja kyllä Riku sen sinne hörppää 4-1. Ylipainovoima tulee nappaa tästä 2 eräpistettä, vaikka ensimmäinen erä näytti vähän synkältä. Hyvä pieni nosto sinne. 6 peliä, 1 pinna on gameplan. Joo. Se toimii tällä hetkellä hyvin. Eikö niitä ole kuitenkin jo vähän enemmän kuin 1 pinna?
kuuden pelin sieltä muuten mennään vielä maalia kohti. Ei tällä kertaa kuitenkaan osu. Joka tapauksessa ylipainovoimalla siitä kaksi eräpistettä. Okei, kysyä, että mikä pomppu toi oli. En tiedä kyllä. Joo, se oli semmonen sarja, CGGs. Täällä on taas serveriä sitten pystyyn. Tulee sitten kaliberia kovempi vastus ylipainovoimalle. Eikö enää playerin mahiksia? Vaikka menis kuinka ristiin, niin nyt kun on kaikki toivo mennyt. Tehdään intro vielä kesäloman kunniaksi. Kai se voisi laittaa vielä kerran teille. Tässä on nyt sopivasti 4 minuuttia aikaa, mutta varmaan laittaa infot toki vaan tuon ensi. Niin tää on itse asiassa nyt outro. Tää nyt varmaan tehdä intro ja outro teille heti samaan videoon. Otetaan nyt yleisön suuren painostuksen vuoksi vielä toisen kerran Antsan Babysittersin muistolle heidän intro ja nyt sitten vielä se muuttuu outroksi. Kyllä, se muuttui nyt surulliseksi se tarina. Saatiin onneksi 2 kertaa nähdä se. Voidaan tietysti joka lähetyksessäkin katsoa vielä heidän muistolleen tuo. Sen verran laadukasta tuotantoa. Kiitos kaikesta. Joo, kiitos vain. Mennään katsellaan vielä vähän tuota Ivari Ykkösen tilannetta nyt sitten näiden joukkueiden kannalta. Onhan mestari on tosiaan siellä 3.4 matsia ja ylipainovoima otti nyt siis 2 erää eli nousee 7 pisteeseen. 8 ja 7 on 4 matsia jälkeen näillä tiimeillä. Onko tänne tullut päivityksi? Ei tänne vielä tullut. Näin vähän oletinkin. Eiku jaa, niin teidän statsit näkyy siellä hyvin. Joo. Onhan mestari on sitten tosiaan 8 pistes voitto Rypysuosta, Eturauhasista ja Babysittereistä. Häviö sitten Parpa Papoille. Rossiako on ottanut jo riittävästi. Pistetään korkkia kiinni. Kellokin se näkyy jo 9. Pitäänkö vielä oikein vilkaista nopeasti tuolta Bolt Chasingia. Deathmaster on siellä korkeimmalla näistä pelaajista. Seuraavana sitten Koski. Koskella on kyllä järkyttävä pieni vetoprosentti. Se kyllä näkyy, että pelaa läppärillä reissusta.
Siellä sitten Jihu ja Depatsi vähän alempana. Odotellaan ylipainovoimaa serverille. Oletko te väärällä servulla, Z-Master? No niin, sieltä hän tuleekin. Otan illan kolmosottelu. Ylipainovoima edelleen sama jengi, Z-Master Dr. Green Dump, Decker, vanha mestari sitten Jihu Koski ja Tepatsi. Ja meikä sitten subina. Täällä vesipoikana penkillä. Pykälä nousee aika reippaasti. Edellisestä vastuksesta katsotaan miten lämpimänä on sitten ylipainovoiman kädet. Lähden veikkaamaan tästä 2-1 voittoa ja Koski nollaan yhteen. Sitä ensimmäinen tatsi suoraan maaliin. Tokki siellä hörppää pikkusen ja en tiedä mitä Z-Masteriksi siellä leijaili ja Decker. Kaikki kolme pääsee osallistumaan. Pääsivät tulosruutuun. Pada saveit sieltä heitettiin itsellekin. Koski keskelle, haetaan Tepatsia heti, on loistavan näköinen kuvio, backbody mennään ja siellä ei sinisiä ole ilmassa, Dokki hyppää aika myöhään, saa sitä itse vielä blokin. Ja Tepatsi pistää backbodyin. On melkoinen mylly, heti lähtee pyörimään ylipainovoiman maalla. Sitten mennäänkin toiseen suuntaan, pallo pintsaatuu keskelle, Dokki seinän kautta. Koskella on kyllä aika kuiva tankki, missä on omat? Vielä Jihu ainakin on maalilla, missä Tepatsi sieltä tulee kans savun keskeltä. Hieman sekava on kyllä vanhalla mestarilla. Selkeästi on kyllä puolustuspää on se ongelma heillä ja Z-Masteri backboardilla. Haetaan siis tuplaa eikä mitään backboard-juttuja. Niin olin sanomassa vanhan mestarin akeleen kantapää, että on kyllä selkeästi puolustus. Hyökkäyspääs kyllä toimii ja kauhea bängi Jihulta siitä pre-jumpilla tai pre-flipillä. Tuohan sitten ylipainovoiman pitää saada ylipäätään pidettyä sitä painetta, jos näitä heikkouksia päästäisiin vähän kokeilemaan ja rokottamaan niistä. Itkä clear Z-Masterilta, Tepatsi on kaikki maailman aika, vähän hätäinen pängi siitä. Ikko on kyllä Z-Masterinkin tatsi, ja Decker pyörii siellä kissa kuumaa puuroa ympäri. Decker on boosti ja lähtee hakemaan sitä feikkiä, tai no en tiedä oliko feikki, vähän semmoiseksi se muodostui. Tätä Z-Masterin backboardin kautta. Ei saada kuitenkaan tästäkään sen vaarallisempaa paikkaa. Ja sieltä Decker. Dokille. Dokki hakee Z-Masteria, mutta tämä katkaista. Ottaako Jihu sen tuplan? Kyllä ottaa, ja sieltä Koski on tulossa. Nyt sitten tuplaa vuorostaan siniset. Z-Masteri pääsee väliin. Ai, Tepatsi on kyllä hypännyt aivan miten sattuu tuohon palloon. Pari minuuttia on menty. Tällaisen tasasta vääntöä. Sieltä seinän kautta Tepatsi tulee kauhea pängi sinne. Nyt alkaa näyttää Diveri ykkösen verolta. Ota 16 kilsaa tunnissa siitä. Koski ottaa mitä ihmeellisimmän passin, Z-Master ei pääse väliin ja sieltä pätänge siihen riman alle. Nollaan kahteen. Oho, sieltä tepat sieltä Z-Master, molemmat pallosta ohjaa Koskiko pistää, kyllä nollaan kolmeen. Nyt on kylmää kyytiä kyllä ylipainovoimalle. Sekava oli aloitus. Ilmeisesti molemmat vähän lähti niinku blokkaamaan toisensa aloitusta. Sieltä seisovilta jolta Decker ei pääse tuohon palloon väliin. Keskimääräisesti on kyllä aika paljon parempia tatsia nyt vanholla mestarilla kuin edellisellä tiimillä. Saattaa vähän yllättää ylipainovoima tässä alussa. Ne pitäisi tottua pelin myötä ja Z-Masterilla ei ole boostia. Tuohon mennä oli aivan loistava pallo sieltä kulman kautta. Ja toiselta puolelta Koski siihen väliin. Nyt pitää Dokin saada hyvä tatsi ja tuo ei ole kyllä hyvä tatsi. Saa kuitenkin korjattua, koska siinä liukastuu. Ja sitten mennään kulmaa. Siniset lähtee hakemaan räjustista comebackia. Kovia on clearit, kovia on bangit vanhalta mestarilta. Nyt ei saadakaan räikkää ihan niin hyvin pyörimään kuin edellistä vihoa vastaan. Jätepatsi hakee keskelle, mutta menee liian pitkälle. Koski tarjoilee siitä vaan puolustukselle palloa. Siitä väliin. Nyt on heikko tatsi. Ei kuitenkaan sinisilläkään aivan kommunikaatio pelaa. Vähän nopea tilanne. Dokki feikkaa sitten Tepatsia. Ja vielä pumppaa Tepatsin pois. Decker backboardi ja Z-Master hakee sille pumppia, mutta Jihulla on kaikki maailman aika clearata ja sitten mennään toiseen päähän.
Kokki pistää vähän kyllä vaarallisesti sinne omaa maalia kohti, varsinkin siellä maalivahti on demottuna. Ja sieltä Dokki tulee. Nyt valuu pallo kyllä vanhamestarin maalille. Ja ei saa Z-Masteri siitä, ei millään saa tyhjää maali. Oli vähän ajautunut ehkä liian lähelle palloa. Koski katon kautta. Tekör suoraan Tepatsin nokkaan. Kulmaan mennään. Oho, Tepatsi ottaa sen vielä toisen laskoja tuossa. Pallo pintsaantuu vanhamestarin päähän. Nyt tarvii kyllä siniset todella nopeasti maali, jos tästä meinaa nousta. Korkea klieri. Ja sieltä saadaan jälleen palautettua. Nyt on kyllä heikko tatsi Tepatsilta. Jihu. Nostaa pallon siitä. Koski kuitenkin lukee tämän tilanteen. Ja sitten menee muuten sisään. Kyllä se näin 0-4. Vanhamestari varmistelee tästä ensimmäistä eräpistettä. Todella hämmentävien syöttöjen jälkeen. Ylipainovoima ehkä lähti sinne vähän all-in taktiikalla. Ainakin Dokki lähti tuohon lentoon all-in taktiikalla. Ei oltu kyllä edes 10 metrin päässä palloa. Sieltä vielä aloituksesta pallo suoraan sinisen maalin tolppaa. Ja Tepatsi kun tulee, ei pääse edes vetämään. Z-Masteri tulee takavasemmalta ja sitten 0-5. On kylmää kyytiä. Koskikin alkaa osua maalia kohti. Saadaan vähän paremmin tuosta 15% vetoprosenttia kyllä tässä matsissa. Kova bänge sieltä. 4-5. Alkaa näyttää siltä Koskelta, miten normaalisti on. Peruspäivänä liigan paras pelaaja. Dokki omaa backboardiin sieltä omaan kulmaan. Ja Jihu. On kyllä outo syöttö. Koskikin demotaan pois. Tepatsi. Nyt sinne pitää kyllä hypätä jo. Tepatsi odottelee sinne. Kaksi sinistä painaa. Ja sitten jos tyhjää maalia Koskella, riittääkö vauhti Deköiden sieltä takaa tulos. Ei ollut boostia, ei saatu kunnon vetoa. Sieltä seinän kautta Koski Jihulle. Jihu Koskelle. Oho, jätettiin Tepatsille. Mystiset kuviot jälleen kerran. Ja sieltä Jihu pyörittelee palloa omassa kulmassa. Ja paine saadaan jälleen purettua. Ja sieltä haetaan jo viidettä maalia Koskelle, mutta ei mee. Z-Master lukee hyvin tuon pallon. Ja kyllä nyt sirjoitus alkaa olla englannin kieli kyllä tältä illalta jo taputeltu. Tuossa melkein minuutti vedettiin yhdessä matsissa. Tämä vastaus varmaan tuota niin riittää sulle. Sieltä seinän kautta Jihulle pistetään vaan painetta ja ai nyt sieltä hörppää jälleen kerran. Oliko Dokki? Dokki tässäkin pallossa välissä. Jihu pistää vaan sieltä vedoa, en tiedä. Enää niin vaikeita palloja on. Jonkin tasoinen pelaaja kuin Dokki, niin enää sitä kyllä on nyt ohi pitäisi lennellä. Ollaan kuuteen. Kunnon statementti heti ensimmäisessä eräs. Vanhamestari on kyllä saanut vähän pelistä kiinni. Ensimmäiset kaksi matsia oli melkoista sekoilua. Nyt alkaa näyttää vähän siltä. Puolittain puolustetaan vähän niin kuin mestaruutta. Koski MVP. Hirmus korella. 4-2-1-8. Uusi veto kuitenkin ylipaino voimallekin, ei vaan ollut hirveän vaarallisia tilanteita. Toki pari ylärimää siinä oli. Antsa ylipaino meni 2-1 ylipainolle. Ykkösestä löytyy varmaan C3:sta GC2:seen. Ainakin Koski on GC2 ja Jihu. Mutta täällä on sitten GC1 aika lailla. GC3:sia ei taida olla, jos ei Nebulaa. Nebulaa sitten tuolla parpaa pois. Koski kyllä olisi, jos vaan pelailisi enemmän. Sieltä pallo toiselle puolelle. Jihu ei pääse Dokin ohi, mutta siellä on Tepatsi ilmassa nopeasti. Ikkoja on vaan tatsit. Koski, annetaan kyllä todella paljon aikaa. Tulee olemaan aika lailla samanmoinen story, jos ei tässä pikkuhiljaa ruveta haastamaan nopeammin. Ylipainovoiman osalta siis. Ja Dokki. Tepatsi sieltä varastaa pallon ja sitten ollaan jälleen sinisessä kulmassa. Deköörillä on vaikea asento. Jos Koski pääsee ensimmäisenä tästä, niin pallo pintsaatuu muuten keskelle hyvin. Ja sieltä haetaan demoa ja sinnekö menee? Kyllä. Ja aisi maalille. Näki heti, kun Koski lähtee sieltä kulmasta painamaan maalivahtia kohti ja pallo leijuu tuossa. Sitten Tepatsi kävi vielä vetää puoli feikit. Tätä maalivahti pois ja riman kautta vähän puoli onnekkaastikin sisään.
Aikaa on. Ylipainovoiman kone on nyt vähän ollut hidas käynnistymään. Kova bangi dogilta. Vähän semmonen perusvarmat otteet puuttuu nyt heiltä jostain syystä. Ei se kyllä noin iso ero pitänyt tossa edellisen edes tulla. Siinä vähän jo luovutettiin, Zmaster yrittää sitä feikata, mutta ei pääse, ai. Nyt on vähän epäonneakin jo matkassa. Dekörin nokasta pallo omaan päähän. Ja Debatsi on tulla väliin. Pallo pomppaa keskelle jihuille ja imee. Dekör siihen hyppää eteen. Pallo vähän kuoleentuu. Ja korkea pallo keskelle jihuun, pistää varmaan seinälle. Zmasteri täyttää Dekörille. Kulman kautta tullaan keskelle ja onko siellä vetäjä? Dokki pistää backboardiin. Mutta ei oo kolmatta, itse Dekör tulee sieltä, mutta vähän myöhässä. Ja sitten Dokki yrittää, mutta ei osu ollenkaan palloa. Oli vähän ehkä sellainen puolittainen blokkiyrityskin. Dekör seinän kautta. Hyvän näköinen veto, mutta siellä menee pikkusen kommunikaatio sekaisin, nimittäin Zmaster oli maaliin sisällä halailemassa maalivahtia ja Dokkiin pistää tyhjästä maalista ohi. Ai, nyt on ylipainovoimalla kyllä on vähän sekaisin pakka. Eikä ihan niin vähäkään. Nyt ollaan kuitenkin saatu pelin otteesta kiinni, käydään välillä tuolla vanhan mestarinkin maalin edessä vähän pyörimässä. Jakaton kautta tullaan. Nyt Koski missään kokonaan jihulla, on vaikea paikka, siellä haetaan ilmeisesti jihusta vielä pumppia. En tiedä mitä siellä tapahtui maalilla, osuttiinko siellä jihuuseen vai menikö jihu vaan sitä sekasi. Siitä pumpattiin itse asiassa Koski pois, sitten Dokki tulee. Ei tainnut kyllä osua jihuuseen. Tai sitten saattoi osua, en tiedä, Zmaster siellä antoi nice pumpi. Vaikea tuosta ajan kyllä sitä nähdä, olisi tullut melkein varrella kattoa. Ja Patsi nyt on tyhjää kyllä maalin edes. Löysä on passi, siihen kerkeä Zmaster väliin. Tilanne on 1-1, niin vähän näyttää erilaiselta peli. Jihu lähtee hakemaan tuplaa. Ei, lentää sitä aika reippaasti. Joo, ja Koski luuduttaa sinne. Helposti menee tälläkin kertaa sisään, 1-2. Vähän epävarmaa puolustamista sieltä siniseltä joukkueelta. Dokki hyppää siihen sokeena. Antaa kredittiä Jihulle siitä. Dekörin ei olisi ehkä tarvinnut tuossa daivata tuolla alla palloa vasten. Oli niin kaukana. Tuossa on melkein odottaa vaan, että millainen veto sieltä tulee. Joka tapauksessa puolet matsia reilu jäljellä. Jälleen ollaan takaa-ajasemassa, hyvän näköinen veto Tepat sieltä hakee ihan sinne takakulmaan. Jihu missaa kokonaan, nyt siellä sekoilee vanhamestarin puolustus ja pelähtääkö se sinne tolpasta ulos, kun kamerakulma kääntyy. Tepat sinne mitään pysähti tuossa keskikentällä, niin katsoin, että nyt se on varma maali, kun yksi lopettaa pelaamisen. Eipä mennykkään. Ja pitkä bängi sieltä. Zmasteri on pistää kyllä omiin. Ai, itse loistava tatsi. Ja nyt Koski. Katsotaan mitä lähtee tekemään, ottaako resetin? Ei, odottelee vaan siitä jihuu huutaa varmaan takaa, että mä otan. Jättää pallon siitä, sinänsä hyvä ajatus. Törkeitä peliä Zmasterilta. Kattokaa törkeitä pelaamista. Tuo yhtään tämmöistä pappaliigan fairplay-meininkin mukaista. Lähellä käydään. Sieltä Dokki tulee vauhdilla, hakee ilmeisesti Zmasteria. Pallo nyt on valo kulmana, sitten Koski kääntyy ja nyt lähdetään hakemaan siitä resettiä ja oi, lähellä se on. Oli vähän semmonen Bogmanni flip-resetti kyllä tuo, ei oikein saatu siihen voimaa eikä suuntaa. Ja sieltä Oukaria tulee ja palloa maalin eteen, mutta ei oo vetäjää, vähän puoli onnekas pallo tuo. Siinä varmaan kukaan olettanut, että sieltä läpi tulee. Jihu, korkee pallo, Koski ottaa sen sinne kulmaan, ei pistä itse suoraan alaspäin ja nyt Tepat, sillä on paikka. Eköyri pääsee väliin. Ja sitten Jihu, nyt ei saa pistää suoraan Zmaster nokkaa sieltä seinän kautta. Koski. Ei muuta kuin paine taas kulmaa. Zmasterin vuoro yrittää clearata, mutta se katkaistaan. Ja sitten sinne pääsee Jihu väliin. Koski seinän kautta. Tepatsi siellä jo odottelee. Hittää palloa toiselle puolelle. Nyt Koski oli ihan liian syvällä. Ja nyt hätäillä. Ylipainovoima hätäillä ja pistää tommosia löysiä palloja. Saadaan aina palautettua. Jihu tulee sinne väliin. Zmaster. Tepatsi siihen itse oli menossakin. Ja on aikaa. Tepatsi kerkeä sieltä nollalla boostilla vielä irmata pallon ensimmäisenä. Koski hakeeko suoraan maalia, yrittää sinne etukulmaan, mutta löysää on veto. Ja 35 sekkaa noin aikaa. Nyt Zmaster pistää kunnon hermopallon sinne Jihulle. Jihu saa siihen tatsin. Ja Koski seuraa, ei ole siihen jatkajaa. 30 sekkaa vielä armon aikaa ylipainovoimalla. Pallo on nyt ihan väärässä päässä heidän kannaltaan. Sieltä Zmasteri pistää palloa maalikot, on hyvän näköinen toimitus ja sinne se menee. En tiedä miten sieltä ei kumpikaan vanhamestarin pakki siihen päässyt väliin. Vaikka olikin hyvä veto, niin ei se nyt niin bängeri ollut. Ehkä vähän hämmenti, kun se tuli niin kattoa pitkin. Tepatsi nimittäin ajo tolppaan. Sen takia siitä ei torjuntaa tullut.
pieni onnettomuus siellä maalilla ja tilanne on 2-2. 19 sekuntia, tämä voi mennä nyt kumpaan suuntaan tahansa. Palloa pintsataan maalille. Nyt siniset ehkä tuplaa tähän ja Jihu näkee paikkansa tulleen. Nyt pallo menee kyllä just sinne, mikä ei saanut mennä ja tee patsi siihen etukulman. 2-3-7 sekuntia enää kellosaika. Siitä kriittinen tatsi, kaksi pelaajaa menee samaan palloon. Loistavaa siitä viimeistely, kyllä Tepatsilta ei voi muuta sanoa. Nyt tarvitaan kyllä hyvä aloitus sitten siniselle joukkueelle, tästä mennään vielä nousta. Petmasteri sinne menee, se on ihan hyvä aloitus, saadaan heti pallon hyökkäyspään. Siellä on kaksi pelaajaa demottuna, mutta saako ei kukaan, ei saa kunnon tatsia. Edokki heittää sinne kulmaan, pallo muuten nousee vielä ilmaan. Ja sinne se tipahtaa, toinen kierrä menee vanhalle mestarille. Tupla demo ja aloitusvoitto ja silti ei saatu edes vetoa. Feels bad, man. Koski jälleen MVP. Nyt vähän tasaisemmat skoret sitten tässä edes. Nyt masterille kaksi maalia. Mennään kolmanteen erään. Vielä yksi matsi tämän jälkeen tarjolla. Divari vitosen herkkua. Ei kannata poistua mihinkään. Tämä matsi loppuu. Sieltä pallo saadaan suoraan siniseen kulmaan. Nyt kyllä Dokki hätäilee jälleen kerran. Tekör. Jättää siinä kaikki boostit ja Z-Master on... Eikö Dokki on muuten hypännyt ilmaa? No, siinä saadaan ihan hyvä blokki. Tänne saadaan hetkeksi toiseen päähän. Tepatsi. Joka optimistinen passi sinne omaan päähän. Kauhea backpassi. Ja Koski, hyvä blokki siitä. Siitä tohtori pistää pallon Tepatsille seinän kautta, mutta Z-Master on lukenut tää loistava bängi. Koski saa sen kuitenkin sitä clearattua ja sieltä pumpitaan vielä tohtori pois. Ja sitten hyvä veto Deköriltä. Koski oli kuitenkin rekoverannut jo sinne. Deköri heittää omaan kulmaan. Tepatsi sinne lähtee haistelemaan tilannetta. Aasen blokattua ja menee suoraan Jihulle. Ja kauhea bängi yläkulmaan, nollaan yhteen. Ja se niin, että vanha mestari kyllä rokottaa näistä huonosta tatseista. Hermopallo on sellainen, että jos ollaan vaikka tuolla sinisessä päässä, sininen pistää hirmu bangerin tuolta korkean pallon oranssia päähän, päätä kohti, ja siellä alin pelaaja ajaa periaatteessa niin kuin pakilla palloon nähden, eli nokkaa omaa maalia kohti. Ja se on sellainen veto, mikä menee sinne johonkin ylös. Joudut hypätä vähän puolisokeena yrittää torjua sen. No semmoseen hermopallon, siinä yleensä koetellaan, että se ei välttämättä mekaanisesti niin vaikea, mutta jos sä oot striimissä ja tilanne on mitä on, niin siinä saattaa alkaa jännittää. Tekööri pistää sitä vastustajan katon kautta pallon toiselle puolelle, ja Dokki sinne niin, meneekö suoraan sisään, Koski tulee sieltä, kerkee juuri ja juuri kiivetä seinällä, vähän näytti hetken aikaa vaaralliselta. Koski saa vielä hyvän näköisen jatko, Dokki omaan kulmaan, Z-Masterin cleari. Siitä blokataan, nyt on molemmat siniset muuten ilmassa, jos Tepat sitä vie, niin tulee maalipaikkaa. Olla kuitenkin valuu kulmaa ja Jihu ei saa ollenkaan tatsia. Ollaan edelleen pyörii siinä keskikentällä, tuntuu, että on ollut todella pitkä erä, 1.5 minuuttia vasta menty. Ja Tepatsi loistava passi siitä, Jihu tulee ja yläkulmaa. Tarkkuus alkaa olla aika hyvä vanhalla mestalla tällä hetkellä, paikka tulee, niin ne menee sisään. Hyvin siitä dilajas. Viivytti flippiä. Sanotaan nyt näin, jätetään se englannin puhuminen muille. 3.16 kellos, selkä seinää vasta ylipainovoima. Oi oi, mitä tekee Jihu? On pistää sitä omiin, Deköri ei saa tyhjään maaliin. Ja Jihu pyörii palloa ympäri. Kauhea kaos siellä vanhan mestarin maalilla. Kauhea kaos. Kaikki alkoi sitten Jihu heikosta tatsista. Jihu kuitenkin ottaa vähän paremman tatsin tällä kertaa. Ja Koski seinän kautta eteenpäin, ottaako vielä toiseen isaa. Pallo menee Jihun nokkaan, sitten mennään siniseen päähän. Okei, nyt on vaikeuksia, boosteja on, mutta mekaniikat loppuu kesken. Ja sieltä tullaan, kerkeekö Z-Masterin väliin, kyllä kerkee. Jihulla on kaikki maailman aika, nyt pistää hyvä tatsi. Ei pistä hirveän hyvää, mutta sieltä tullaan niin hitaasti vastaan, että saa siitä vielä toisen paikan. Ja se yrittämään vetää. Suoraan sisään, ja Jihulle kun tulee backbodyin, sieltä Koski ai. Jihu ottaa sitten toisen tatsin, ei missään nimessä olisi saanut enää ottaa tuosta änglestä. Tepatsi ja muuten lähdetään hakemaan demoa. Sieltä saa kuitenkin vielä kairattua pallon pois. Masterikin on demottu samalla kuin ulkopuolella. Ja sitten sinne vaan.
painetta toiseen päähän. Kulutaan mahdollisimman paljon aikaa. Eker, nyt on paikka vetää, kyllä korkea pallo menee suoraan koskelle ja katsotaan mitä täällä tulee. Oi, sieltä tulee takavasemmalta ihu vielä. Taas sitä veron aikaa. Ei anneta koskelle highlight-maaleja. Ja pintsimaaleja haetaan tällä kertaa. Eker eteenpäin ja aina katkaistaan tossa keskiviivan kohdalla. Sieltä backbodyin. On hyvä tatsi Dokilta. Lepatsi, olevanpa toiselle puolelle. Siinä on Oras sitten ensimmäisenä, mutta nyt kyllä dekorottaa loistavan blokin. Tepatsi on backboardi, se kaksi sinistä on pois pelistä. Koski pyyhkäsee siitä vaan pölypallosta. Ei saatu yhtään voimaa siihen. Hän päästä päähän. Päästä päähän jatkuvasti, kova tempo. Sieltä Koski loistava passi. Ja vetääkö sitä joku omiin? Kyllä se taitaa näin olla. Katsotaan kuinka sinne käytiin. Sinne palloa maalille ja sieltä täysiä Dr. Green Thumb. Pängään sen omaan maaliin 0-3. Nyt alkaa näyttää todella synkältä. Ylipainovoiman kannalta. Eräpisteet taitaa jäädä vanholle mestarille. Ja sieltä Tepatsi. Pistää vaan toiselle puolelle. Aikaa kuluu jälleen kerran reippaasti. Koski, mitäs tässä keksitään? Boostit on aivan ollas. Sieltä tulee Jihu apua. Ja sitten vuorostaan Jihu yrittää. Okei, sieltä Tepatsia, mutta tämä katkaistaan. Nyt olisi 3-1 käytännössä sieltä. Z-Master lähtee toimittaa hyvän näköinen, mutta Koski törkeästi pumppaa Z-Masterin pois. Ei anneta tuplia. Ja Jihu pitkä cleari. Z-Masteri pääsee sitä väliin. Kuka sinne menee ensimmäisenä? Koski sinne tulee. Löysä tatsi, Tepatsia haetaan. Alkaa olla aika selvää, että tämä matsi on taaputeltu. Ehkä tässä nyt vielä ylipaino voi yrittää vielä paria viimeistä hyökkäystä saada. Nyt on paikka, mutta Jihu blokkaa hyvin. Ja sinne jälleen kerran saadaan clearin. Jihu menee vielä jatkamaan. Sieltä Dekörillä aukeaa nyt kaista ja nytkö se pallo menee sisään? Ei koske sinne kerkeä 1-3. Vielä pieni toivonkiipinä syttyy. Sieltä Dekörillä ottaa hyvin pallon kulmasta. Meni ehkä vähän tuon sen olevan puolustajan piikkiin, en tiedä kuka siellä oli. Veikataan vaikka Jihuuta sitten. Ei osata ketään sormella, mutta Jihu se oli. Aseinen kautta tullaan, Jihu sieltä jää, on hyvässä ja pahassa aina mukana, nyt Koski missä jättää Tepatsille ja sinne menee, kyllä. Viimeinen niitti, 1-4, 17 sekuntia aikaa. Koski ottaa sitä pikku feikin, Dokki nyt tämän pyörähtää tuosta Kosken veron feikin takia alas tuolta seinältä ja Tepatsille aukeaa sitten pängipaikka. 17 sekuntia vielä läpsytellään, sitten voidaan siirtää katseita tuonne illan viimeisen otteluun, joka on Divari Viitosen thrilleri, Myllyn paras vastaan. Oliko kasipittisen pöllö, taisi se olla. Vielä haetaan yhtä maalia sieltä. Tämä passi Jihulle, mutta Jihu on ihan seisovalla jaloilla. Sieltä pallo maahan. 3 eräpistettä vanholle mestarille. Tärkeitä eräpisteitä jatkon kannalta. Taitaa olla niin, että 2 parasta Divarista pääsee suoraan round 2 jatkopelissä. Se on ihan väärä soo. Noin vain on taputeltu ykkösdivarin matsi tältä päivältä. Meininki muuttuu sitten seuraavassa pelissä. Joo, Myllyn paras vastaan kasepitteiset pöllöt. Tätä serveri tässä ensin. Myllyn paras muistaakseni on siellä aika lailla kärjes vitosdivaris. Ihan on vääräs. Katsotaan kohta vähän statseja. Kyllä, 4 erää, tai 4 matsia, 10 eräpistettä. Kasipittaiset pöllöt sitten vähän tuolla toisessa päässä, 3 matsia, 4 pistettä. Jantsen pojille tullut tappio, X-Rocketille myös, ja Data Gnomes. On sillä kärkipään joukkoita ollut pääosin vastassa. Pitääkin kaivaa tässä välissä itseasiassa kapteenit, ketäs siellä nuo?
Laitella infot. Katsotaan sen aikaan nyt pisteitä. Jos siellä on kapteenia kuulolla, niin laittakaa mulle viestiä. Tarvii etsiä. Eikä on kyllä, että myllyn parasta tulee tämän sarjan viemään. Sen verran vakuuttavaa peliä heillä ollut. Tulikin viestiä näköjään. Joo. No niin. On kaikki hoidettu matsin osalta. Katsotaan ball chasingia. Veikkaan, että täällä myllyn parhaat on aika korkealla todennäköisesti statseis. Siellä on Melartti toisena. Kovalla skorella 425. Hyvä vetoprosentti myös. Siis täällä on seuraavat. Siellä on Mahi Soturi. Kova vetoprosentti siellä myös. Henry F. 93. Tämä on ensimmäinen 8-bittisen pöllö. Onko kaljakoppa korkea? Hetkonen. Eiku niin, Jaspohan tosiaan on siellä 8-bittis pöllöis. Jaspo on kyllä liikan, väittäisin, että vitosrivarin kovin pelaaja. Voi kyllä kääntää pelin kuin pelin. Oikein tiedä millä lainapelä se nyt tällä kertaa lähetään. Muistaakseni siellä on enemmänkin pelaajia. Joo, 8-bittisellä pöllöllä oli Aspira sille kaljakoppa, Kaari velipuoli kuin Dead Elvis. Että oliko 2v2 peli. Niin ilmeisesti tarkoittaa, että oliko serveri 2v2. Ja sitten en ymmärrä kysymystä. Joo, ei se, jos ei se bugannu, niin ei pitäisi olla 2v2 matsi. Niin, myllyn parasta sitten Melartti, Mahisoturi, Henkka. Joo, näillä on itse asiassa todella tasaiset MMR:t ollut. Jonkin verran tietysti on tuota hajontaa. Jasper Silva on D3 ja siellä on myös G3. Ja G1. Niin, onko G1 nyt alempi kuin G3? Taitaa se olla. Minä näistä oikein tiedä. Saattaa olla, että ei mennä 3-0 tässä sarjassa. Jaspo on ollut kyllä niin kova stikis, että jos on tänään kentällä, niin veikkaan, että 8-bittiset pöllöt voi jopa tämän viedä 2-1. Jos Jaspo ei ole kentällä, niin veikkaan, että myllyn paras vie 3-0. Minuutin päästä se todennäköisesti sitten nähdään, ketä tulee, vai tuleeko sieltä niin, että switchaillaan kesken peli. Antaa kyllä omat haasteensa myös, kun vaihdellaan kesken matsin pelaaja. Yleensä ensimmäinen matsi menee enemmän vähemmän aina vähän lämmitelles. Kaljakopan kahta maalia on odoteltu jo tässä viikon verran vissiin. Mitäs viimeksi oli, että Jaspo tekee 3 ja Kaljakoppa 2. Jaspohan teki heti 3 silloin. Sieltä tulee Edelvis, Kaljakoppa, velipuoli Q, eli Jaspo ei ilmeisesti ole tänään kentällä. Silloin lähdetään veikkaan kyllä myllyn parhaalle 3-0. Joo, ei mitään, aloitetaan illan viimeinen matsi, niin päästään sitten nukkumaankin vielä tänään.
Noin, Mylly Baras, Melartti Henri, Mahi Soturi ja Kasi Pittes Pöllöt, velipuoli kuin Dedelvis, Kalja Koppa. Ja kauhean bängi siitä heti, Henri F93, sekunti. Kerkeä matsia vanheta. Sieltä yhtään nollaa, velipuoli kuin tulee väärälle puolelle palloa. Henri tulee taas sitten aivan keskelle palloa. Lopputulos nähtiin siinä. Nyt katsotaan, minkä mennyt teurastus tästä vielä tulee. Alku on aika vakuuttava. Sieltä kun tulee heti toinen perä, Maisoturi on siellä ilmassa, mutta ei saa tatsia, ei saa myöskään Dedelvis. Kaljakoppa kuitenkin. Sieltä taka vasemmalta vielä tulee ja nappaa pallon sinne kulmaan. Mutta vaikea vähän jotenkin päästä, kun on niin monta Diveri ykkösen matsia, niin tähän tempoon itsekin mukaan. Erilaisia suorituksia luvassa. Sieltä velipuoli kuu kulmaan, ei pääse siitä Henri ohi. Pallo Dedelvikselle, nyt on hyvännäköinen bänge klieri. Ja sinne itse perään, nyt hyvällä munalla niin sanotusti lähtenyt Dedelvis tänään matkaa ja ottaa vielä blokkia. Kovalla itsevarmuudella siellä kulmassa työstetään. Kovalla itsevarmuudella tulee myös Mahisoturi ottaa sitä blokkia. Ja Henrille pomppaa aika loistavasti ja rimasta alas. Lähellä on jo 2-0 tilanne. Ja paine jatkuu. Koko ajan pyöritään nyt siellä pöllöjen päässä. Kaljakopalle haetaan nyt sitä kahta maalia. Ai, nyt ei. Nyt ei kuitenkaan päästä edes hyökkäämään, ei päästä yrittämään niitä maaleja. Vaikeeta, Melartti pistää luistava veto sinne takakulmaan ja 2-0. Ei siinä voi pöllöjen puolustus yhtään mitään tuolle bangerille. Sieltä tultiin ihan seinää pitkin ja viivaan sinne vasempaan reunaan. Loistava veto Melartilta. Minuutti on menty ja 2-0. Se pitäisi pöllöt on kerran tainnut päästä tuon hyökkäyspäähän. Ja on aivan kauhean bänge heti Melartilla perään. Nyt pitää velipuoli kun hypätä sinne väliin. Kyllä, pääseekin loistavasti ja siitä päästään vastahyökkäykseen. Okei, siitä passia vielä Dedelvikselle, mutta nyt ajetaan vähän laput silmillä. Ei hypätä riittävän aikaisin. Hyvä tilanne. Kuivuu siinä ihan täysin kasaan. Melartti kulman kautta Dedelvis. Nyt pitää päästä väliin ja palloon mennä suoraan sisään. Melartti saa sieltä vielä demonkin Dedelviksestä, mutta ei saada silti sisään. Ja sitten tullaan sieltä. Nyt saadaan kuitenkin torjuttua. Henri tulee sieltä aika vauhdilla ja koko ajan tulee moukkaeri. Nyt näyttää, että tulee kyllä todella pitkä ilta pöllölle, jos ei tässä aleta yhtään päästä pelin tempoon mukaan. Kiniselle joukkueella on kyllä pikkusen paremmat noi touchit. Vähän siellä tarvittaa sitä Jaspon tulivoimaa kyllä tällä hetkellä, että saatais clearaltua noita palloja. Myös vähän rauhallisuutta. Sieltä velipuoli kuu nostaa eteenpäin. Ei oo omia vaan siellä hyökkäyspäässä ollenkaan. Hyvä tiputus siitä keskeltä. Dedelvis saa purettua paineen. Päästäänkö nyt hetkeksi sinne hyökkäyspäähän? Ei päästä sieltä. Mahisoturi tulee kahden ohi. Ja nyt Kaljakoppa pistää kyllä Melartille ihan suoraan nokkaan. Siinä on kuitenkin Dedelvis onneksi kerinnyt alas. Loistava blokki siitä tuleekin. Ja Henri jälleen palauttaa paineen. Sieltä aika optimistista backpassia. Kommunikaatio selkeästi toimii. Sinisillä, ei oransseilla. Ja sinne 3-0 Melartti. Siellä kävi pieni lapsus. Kaljakoppa vetää sitten 360 ja velipuoli kuu täysiä kylkeen. Mahisoturi saa sitä vielä pintsattua. Vähän onnekaskin fifteri suoraan Melartin nokkaan. 3-0. Ei taida veron vetoa olla. Kasipittaisella pöllöllä kyllä se näin on. Ja Melartti tulee sieltä jälleen. Velipuoli kuu missaa kokonaan pallon. Nyt on vähän kiire. Pitää mennä nopeasti väliin. Joo, tervetuloa tuonne seuraamaan Antsan Baby sitten sinne ottelua. Vitosdivari. Mitä crossia? Oh, rauha Antsan Baby sitten muistolle. Loistava passi keskelle ja sinne voimalla. Henri pistää. Nyt kyllä namutellaan pistepörssin kustannuksella. Dedelvis ottaa vähän heikon tatsin ja Melartilla on kyllä hyvä blokki. Itse siinä olisi Henri kyllä tainnut lentää ohi, mutta velipuoli kun pysäytti vähän pallon siitä epäonnikkaasti suoraan Henrille. Siitä mentiin momentumilla suoraan maaliin asti. Ollu sinne pöllöjen kulmaan. Ai, sinne kerkeä nyt sininen jälleen kerran ensin. Ja sitten missataan ja Melarttiko pistää? Ei pistä. Tällä kertaa menee ohi. Tätä alkaa muodostua melkoiseksi teurastukseksi tätä menoa. Tässä olisi voinut jo useampikin maali tulla ja Melartti jälleen sinne. Ja Maisoturi blokkaa siitä
maaliin. Se olisi kyllä tarvinnut mennä suoraan sisään Henri tolppaan ja siitä tolpan kautta vielä pomppu. Pompusta sisään. Siellä vielä törkeästi haettiin maalivahti pois. Yllynparholla kyllä aika hyviä noi tatsit on. En tiedä onko siinä, että pitäisi olla neloskivarissa noilla tatseilla. Vähän veikkaisin näin. Saattaisi olla sielläkin ihan hyvää lopputulosta. Saadaan oikeastaan ensimmäinen edes jonkinmoinen paikka siitä. Ei vaan ollut velipuolikolla yhtään boostia. Nyt on Kaljakoppa muuten aivan pallon alla. Ja velipuolikuu tulee torjumaan. Minuutti tässä pitää vielä pelailla. Päästään seuraavaan erään. Kannattaa varmaan ruveta jo kasipittisesti pöllöön miettimään pikkuhiljaa sitä. Edelvis, nyt on hyvää vauhtia. Tätä pitäisi näyttää seuraavissa erissäkin. Velipuolikuu ei pääse tuohon väliin. Ja Kaljakoppa seinän kautta. Velartti. Pidetään edelleen vaan painetta pöllöjen päässä. Oho. Tätä pikku feikit. Ja sitten korkeinta palloa. Tuleeko vielä syöttöä? Ei tähän osu kukaan. Velartti tulee itse ja bängää siihen backboardiin. Tuossa vastahyökkäyksen paikka, mutta se myös hätäillään. Se paikka. Ei saisi ottaa noita heikkoja tatsia silloin, kun on aikaa. Lähteä viemään sitä palloa seinän kautta vaan pois. Sieltä pelipuolikuu tuli vauhdilla. Naamerillä seinään. Nyt on myös heikko tatsi Dead Elvikseltä ja ei saa velipuolikuun osumaan. No, Dedelvis saa siihen itse vielä toisen osuma. Ja Melartti maalia kohti on hyvän näköinen veto. Hyvä torjunta Kaljakopalta. Ja edelleen Moukaria tulee. Saadaan pallo hetkeksi pois. Tossa tarjolla vielä hyökkäyspaikka. Sinne saadaankin palloa maalia kohti. Ja Kaljakopalle tarjolla on vetopaikkaa, mutta siihen kerkeää kaksi sinistä väliin. Se niin on, että Yllynparas sieltä nappaa pisteen aika. Aika selvällä tuota lopputuloksella. Täällä on koskin noin vähän nopeus muuttunut noin ykköskivarin jälkeen. Melartti MVP. Kaksi maalia. Itse asiassa siellä Henrillä vielä kolme maalia. Ei yhtään vetoa, kai se pitäisi olla pöllölle. Se on aika selvä kuva nyt tästä sarjasta. Jos tästä yksi erä meinataan kairata pöllöille, niin saa kyllä tehdä melkoisia uratöitä. Laitan ensin hakemaan sitä ensimmäistä vetoa. Kiitos muuten Anduraidista. Täällä on vielä viimeiset setit tältä illalta menos. Melartti väliin, nyt lähdetään hakemaan ilmeisesti heti highlightia. Joo, kyllä, Melartti tulee, mutta ei saa ollenkaan. Vähän alkoi jännittää siinä, kun oli striimit ja kaikki päällä. Ja nyt on muuten Kaljakopalla tyhjää tilaa. Pistää palloa backboardiin, mutta sinne kerkeä mahisoutunut ensin. Sieltä pumpitaan vähän. Odassa ja pelaaja pois, Henri. Back. Oi, nyt on kyllä. Nyt alkaa näyttää Divari Vitosen peliltä ja sieltä mahisoutunut vääntää väkisin palloa sisään, Dead Elvis. Kauhee pängeen, että auto heittää katolleensa. Ja sieltä vielä pakin alta. Nyt Dead Elvisellä on hyvä vauhti päällä. Henri, heikko tatsi. Nyt tarvitaan velipuoli kuulla maalipaikkaa ja sinne 0-1. Kuka olisi uskonut? Pääsi pitäisi pöllöt siirtyy johtoon toisessa erässä. Heikko tatsi Henriltä. Mahisoturi on vaikeassa asennossa ja sinne se menee. Nyt pitäisi vaan pitää tää johtoasema pitkään. Mieluusti loppuun asti veikkaan, että Myllynparas ei kyllä nollille tuu jäämään. Backpassi Elvikselle. Nyt vauhtia Kaljakopalta. Haetaan sitä kahta maalia. Hyvän näköinen syöttö sinne keskelle. Dead Elvis, onko siellä yhtään boostia tankissa? Ai, aika kuivakkaa on. Eli puoli kuu. Ei saa tatsia. Melartti ottaa rauhassa pallon ja lähtee sieltä kikkailemaan. Siinä vähän tarjottiin semmoista pientä suicidea vielä puoli kuulle. Oi, mikä jatko. On mennä suoraan sisään. Mahisoturi appaa sen kuitenkin vielä sieltä. Nyt on boostia tankissa. Ei pääse velipuolikuun ohi. Edelvis. Nyt on kasipittiset pöllöt aivan erilaisella vauhdilla lähtenyt tähän erään. Sieltä pallo pomppaa keskelle. Yllynparas ei ole käytännössä edes päässyt hyökkäämään ollenkaan. On kyllä melkoista sekoilua kasipittisellä pöllöllä, mutta se näyttää toimiva. Nyt saadaan niitä palloja tuonne siniseen päähän. Melartti, heikko tatsi. Ai, Kaljakoppa ei sitä lue. Nyt saadaan syöttöä keskelle. Vai saadaanko? Ai, osuu sinne takakoukkuun valitettavasti tuo pallo. Eikä saada sitä maalille. Ja nyt Melartti on ilmassa. Sinne yritetään tiputtaa sisään, mutta ei osuta ollenkaan palloa.
Eli ei tiedä oikein missä päin on pohjoinen, kattelee siinä vaan kompassia ja mahisoutuu niin yhteen. Pelipuolikun melko vauhdilla siellä pyörii palloa ympäri ja jättää se kokonaan. Siitä aukeaa Henri Jäffälle hyvä syöttöpaikka ja kaikki kolme oranssia samassa kasassa, mutta ei silti saada palloa pois. Sen verran oli vauhtia siinä sinisellä hyökkäjällä. Jota aloitusvoitto siniselle ja pistääkö mahisoutuu suoraan yläkulmaan, loistava veto sinne. Aivan vasempaan yläpörsään. Tällä kerran Henri F. dominoi aloitusta. Ja on nyt nähty jo pari vastaavaa tässä. Meni kyllä niin ylös kuin voi mennä. Sitten mulla Aprovet Boomer löytyy. Makaronia kuulemma löytyy kaupasta, mutta juuri luin eilen semmosen hälyttävän uutisen, että makaroni on taas loppumassa kaupasta, koska nyt kaikki hamstraa sitä, jos sattuisi vaikka loppumaan. Vähän samanmoinen tuossa korona-aikaan se vessapaperikiima. Ja varsinkin papat on varmasti... Kaikki papat on varmasti tankannut kyllä vessapaperia ja myllyn parasta ihan kunnolla. Ollaan kuitenkin sodanjälkeisiä lapsia, niin... Tiedetään, että sokeria ja kahvia ja myllyn parhaan makaronia pitää olla kaikilla kaappi täynnä. Henriaf pistää samalla, kun mietitään tässä vanhoja aikoja, niin... Kunnon tuommoisen kuuman perunaan sinne. Tai ei uskalla pakki ottaa näppeihin, olisi sen verran poltellut. Sieltä aloituksesta pallon edellykselle hyvän näköinen veto onkin. Henri tulee sieltä kuitenkin täydellä tankilla sivulta ja helppo torjunta loppujen lopuksi hänelle. Ja sitten mennään toiseen päähän. Melartti on, mikä kuviat, on kuviat kunnos. Ja Edelvis sieltä viimeisenä tulee pilaa bileet. Ottaa siitä torjunnan. Eli puolikuu hyvin tulee aggressiivisesti sieltä ja heittää pallon toiseen kulmaan. Mahisoturi sinne menee ensimmäisenä. Kaljakopan kahta maalia vielä odotellaan. Niin on odoteltu jo kohta viikon verran. Sitten on hyvän näköinen bängi. Melartti ei tuuta saamaan ja veli puolikuu ei osu pallo. Nedelvis sinne kunnon herma pallo ja mahisoturi ottaa se. Mahisoturi ottaa siitä torjunnan. Siinä oli kyllä pöllöjen paikka. En tiedä tuleeko enää tässä edes noin hyviä paikkoja. Tätä velipuoli kuin backboardin edellis tulee ja tolppaan menee. Ja Kaljakoppakaan ei saa sitä käännettyä maalia kohti mahdollisuutena siellä väärinpäin. On muuten hyvä recovery. Eli puolikun kanssa siitä vielä fiftari. Minuutti 20 näyttää kello. Dedelvis korkee pallo sinne. On boostia tankissa. Nyt ajaudutaan vaan liian lähelle palloa. Sieltä velipuolikuu voimalla lähtee nyt. Clearit ja Dedelvis saa siitä käännettyä ja saa torjunnan. Vähän näytti kuumottavalta hetken aikaa. Henri väliin, Dedelvis, nyt tarvitaan hyvä pänge. Pistää seinälle, mitähän täältä tulee. Täältä tulee Henri F:n katko. Ja jälleen kerran ollaan siellä pöllöjen kulmassa. Tätä alkaa pöllön silmät pikkuhiljaa sulkeutua. Nimittäin nyt on 4-1 menee tilanne. Kyllä paras näyttää tästä nappaavan myöskin toisen eräpisteen, mikä on toisaalta ihan odotettavaakin, mutta loistava alku tähän erään oli pöllöillä. Se on nyt vähän hiipunut vaan loppua kohti. Paikkoja toki tuossa on ollut tehdä maaleja, mutta ei ole vaan saatu rokotettua. Nyt hyvä aloitus velipuolikulta. Ei lähde jostain syystä sinne itse haastamaan riittävän aikasi. 4-1 häviötilanteessa kannattaisi nyt vähän ottaa enemmän riskiä. Edelvis väärinpäin olla. Melartti tarjoaa keskelle Henri F:lle ja oi mikä bangeri. Ottaako Melartti tupla? Ei kai nyt sentään vitosdivari. Norlis pistää heti nelosdivari, jos tuosta tekee maali. Amahisoturi. Mitäs tässä nyt haetaan? Siitä passia, mutta viimeinen tatsi on aina liikaa. Vanha sanonta. Kaljakoppa, mihinkä sä vedät sen? Pystyn vetää suoraan maaliin se. Vielä ne kaksi maalia odottaa vähän. 10 sekuntia ollaan siellä pöllöjen kulmassa. Pallo siitä Henrille, loistava passi keskelle. Kuka sieltä tulee? Kaikki. Ja Henri F vielä tarjoilee sinne keskelle. Siellä törmällään edes taas. Kyllä parhaalle menee myös toinen erä. Mahisoturi MVP tässä erässä. Siellä on kuitenkin 6 vetoa. Suhteellisen tasaiset verot itse asiassa. Ensimmäinen erä oli vähän myllytystä, tää oli vähän tasaisempaa. Varmasti maistuisi tosi pitkälle pöllöillekin se yksi eräpiste jatkoa ajatellen. En tiedä, minkä monen ohjelma heillä vielä siellä on.
Tässä vaiheessa varmaan vielä voi perua. Matsi on kuitenkin vielä kesken. Meidän pitäis kai joinata uusiksi. Niin, sieltä saadaan Jasper de Silva viimeiseen erään. Se varmasti muuttaa tilannetta. Ja Jasper vielä päässyt mestoille. No niin, sieltä tulee. Koralta on viimeinen erä. Nyt varmasti vaakakuppi jonkin verran saattaa kääntyä, nyt Jasper pystyy yksin kärryämään tämän voiton myös kasipittaisille pöllöille. Sen verran tehokas Kaljakopan maalit jää vielä odottamaan ensi viikon pelejä näköjään, koska Kaljakin koppa siirtyy sieltä vaihtopenkille. Pallo suoraan keskelle. Mutta heikko tatsi, Melartti palauttaa sen. Tarvitaan Dedelvikseltä hyvää clearia, sinne laitetaankin kulmaa. Ja Henri seinän kautta, nyt ei ole jatkoa. Joi, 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 sieltä on lurittaa Henri sisään. Tässä kuitenkin siitä nappaa torjunna. Ahisoturi yrittää siellä tehdä tihutöitä. Melartti, nyt on kyllä liikaa aikaa sinisellä joukkueella. Jaspo, tulla on kyllä kylmillä käsillä. Sieltä vielä Mahisoturi painaa painetta velipuolikuun toiselle puolelle. Kasipittaiset pöllöt on aivan sekaisin tällä hetkellä puolustuksessa. Ei saada tatsia, ei saa kyllä Henrikään tuohon tatsia. Ja nyt mennään sitten toiseen päähän välistä. Ja on kyllä hyökkäyspäässä on vähintään yhtä sekavaa jo tällä hetkellä kasipittaisella pöllöllä ja siellä on pumpattu alimies pois. Pelartti, saako sitä passiin? Nyt on Mahisoturilla kyllä aivan ilmainen maalipaikka ja kyllä. Todella sekavan ensimmäisen minuutin jälkeen. Myllyn paras siirtyy siitä johtoon. Tarvitaan käsiä lämpimäksi siellä kasipittaisten pöllöjen puolella. Se saa eron antaa revetä sitten yhtään enempää, pitää saada heti kuitti toiseen päähän. Sieltä Jaspo lähtee painamaan painetta, saako siitä vielä noston? Jättää sitä velipuolikuulle ja velipuolikuun feikkaa Jaspo vääntää väkisin maalia kohti, mutta kauhea pängi klieri siitä Henriltä. Edelvis sinne väliin, Tiinan kautta eteenpäin. Jaspo siellä odottelee, nyt on Henri aivan yksin, seinän kautta tullaan. Lähteekö Jaspo hakee sieltä toista? Kyllä lähtee, mutta Henri sen blokkaa hyvin. Vastavasti sijoituttu siihen tilanteeseen. Nyt on oranssipää aivan tyhjä, mutta Maisoturi ei saa palloa sisään. Ja Melartti vetää myös ohi. Kenen vuoro on seuraavana yrittää? Maisoturi taitaa lähteä viemään omaan päähän. Loistavasti. Loistavat mekaniikat siinä. Hallittee pallo, ottaa boosti vielä lattia. Pintsiä haetaan, Jaspo tulee väliin. Ja Henri. Nyt on heikko tatsi. Siinä saa kuitenkin klipattua Jaspon. Saa vielä blokattua myös siitä vedon. Ja kulman kautta. Nyt sitten vuorostaan siniset pikkusen tuplaa. Ja nyt tippuu maalille. Tippuu vaarallisesti maalille. Sieltä saadaan cleari, mennään backboardiin. Onko kolmatta miestä tulossa? Jalkki ottaa vielä demonki. Melkoisesti kyllä pyörii räikkä tällä hetkellä mylly parhaalla. Kaikki kolme oranssia samalla seinällä. Kuka ei pääse väliin, sieltä tulee Henri ja pistää pallon 2-0. Ai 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 ai, sekavaa on nyt pöllöjen peli. Ei saada oikein minkäänmoisia tatseja. Kauheella paineella myllyn paras sieltä tulee. Kolme minuuttia. Jaspo ei oikeastaan ole päässyt yhtään yrittämään edes hyökkäyspään hommia. Mennään käytännössä puolustuspään töiksi tämä. Ja Melartti kauheen pänge sinne takakulmaan ja tolpassa käydään. Nyt on pöllöillä vähän onneekin, että nämä ei mene sisään. Eli puolikuu, kova klieri. Nyt tässä saada se paine sinne. Sinne se saadaankin. Saadaanko vielä syöttö siitä seinän kautta? Ei päästä Henrin ohi. Henrikö tästä vie pallon sitten suoraan pöllön päähän. Nyt se saadaan blokattua. Jaspo, onko siellä yhtään boostia tankissa? Niitä saa yhden ohi. Ei pääse toisen ohi, Melartti blokkaa pallon ja kuitenkin siihen roikkumaan. Dedelvis pistää backboardiin, nyt on vaarallisen näköistä. Jaspo tulee kyllä niin sivusta ja velipuolikuun myös vähän myöhässä. On kiire puolustushommiin. Ja Melartti kulman kautta pomppaa loistavasti maalille ja se on siellä 3-0. Kyllä myllyn paras rokottaa kyllä todella kovalla prosentilla näistä vastahyökkäyksistä. Näitä kulmapalloja, ne on erittäin vaikeita, varsinkin täällä alemmissa divareissa, ne on vaikeita myös ylemmissäkin divareissa. Harva joukkue osaa hyödyntää niitä, yleensä pistetään niitä vieriviä palloja seinää pitkin. Tässä oli justiin tuolla, että se pomppaa kulmasta takaisin keskelle.
Ne on selkeästi yllyn parhaan erikoisuus. Sieltä Jaspo hyvin yhden ohi. Mutta sieltä haastetaan. Sen verran nopea joukkue myllyn parasta, ei anneta niin paljon aikaa, että kerkee tuolleen toistakin pelaajaa lurittaa. Teinän kautta tullaan. Sieltä velipuoli, kun hyvän näköinen nosto, nyt sinne pitäisi Elviksen mennä. Elvis has left the building. Jaspo, velipuolikuu. Tämä on osoitteettomia tatseja. Nyt tällä kertaa ei kukaan ei mene haastamaan. Auheesti aikaa mahisoturille annetaan. Seinän kautta keskelle. Siellä on Melartti ilmassa. Ei saada maalia kohti. Tästä vastahyökkäyksen. Nyt Henri kyllä pintsaa oman päähän, mutta siellä ei oo. Ei oo maalin nälkää. Ei löydy pöllöltä. Hyvä blokki. Ja nyt kun mahisoturi tulee 4-0, ei kyllä sieltä saada vielä tämä torjuttua. Ja velipuoli kuu kauhea vauhti päällä. 50 boostia on, vaikea pallo. Henri pistää keskelle, nyt pitäisi hakea sieltä syöttöä ja sinne haetaan, kun Derelvis kääntyy väärään suuntaan kriittisellä hetkellä. Onko niin, että kasi pitäisi pöllöt, ei tästä tee maalia ja ylärimas käydä. Jaspo saa sieltä vielä patsiin, mutta sieltä tulee mahisoturi ja kyllä 4-0. Se on viimeinen niitti tähän erään, tähän otteluun. Korkea pallo sieltä ja nopeasti hyppää ja hyvä veto. Kyllä parhaillaan kyllä todella tasainen tiimi. Se näkyy näissä suorituksissa. Hyviä tatseja. Kaikki pystyy pelaamaan, kaikki pystyy kärryymään. Sieltä Henri keskelle. Meneekö se Jaspolle? Nyt tulee korkea pallo. Melartti on jo sinne hypännyt, ei osu ollenkaan. Jaspo alkaa hakemaan tuplaa. Ja sieltä molemmat Dead Elvis. Eli puolikuu niin kuin pitääkin tulla. 4-0 häviötilanteessa pitää yrittää viimeisen asti sitä maalia. Jaspo. Ai, Jaspo sitä demotaan. Melkoiset savut, ei näe mitään, mitä se tapahtuu. Edellisesti yrittää klierata pallopampaa keskelle ja sieltä mahjosoturi ei uskalla nousta. Nyt kyllä Melartti ottaa pumpi Jasposta. Kyllä kuumottavat paikat hetken aikaa seurata tuota tilannetta. Backboardiin tullaan. Nyt on vaaraisen näköinen pallo ja Jaspo pistää sen sisään, mutta sanotaanko, että nyt ollaan vähän myöhässä. 13 sekuntia enää kellos jäljellä. Hyvä syöttö Edellisieltä. Ei sinne kerkeä mahisoturin väliin, hyvä jatko myös Jaspolta. Siitä mahisoturin Derelvis aloituksen, Jaspo yrittää sitä luudittaa ohi, mutta ei. Sininen pelaaja on aina välissä. Sen kaliberin joukku, että ne ei enää onnistu, ne aika monelle tiimille varmasti onnistuu. Ne on jo vähän odottelut ja sitten nostellaan sisään. Sieltä pallo tippuu maahan ja kolmas erä menee siitä myös myllyn parhaalle. Sitä myötä tän illan matsit on taputeltu. Taas meni semmonen, montako erää tässä mentiin? 12 erää. Rällä on menty joskus vähän enemmänkin. Palataan sitten todennäköisesti keskiviikkona asiaa, jos ei mitään ihmeellistä tapahdu. GGs mun puolesta ja oikein mukavaa illan jatkoa. Thank you.